Hyvää huomenta kaikille. Kello alkaa olla 9, joten ruvetaan käynnistelemään tilaisuutta. Eli tervetuloa Opetushallituksen järjestämään osaamisen ennakointifoorumin ennakointiryhmien perehdytystilaisuuteen. Minun nimeni on Päivi Pöyrylassila. Toimin tänään tilaisuuden puheenjohtajana. Työskentelen Opetushallituksessa tietopalvelut yksikön päällikkönä. Ja ennakointitoiminta on osa tätä meidän tietopalvelutyksikköä. Tänään meillä on tiukka ohjelma. Se näkyy nyt tässä ruudulla ja olette saaneet sen myös kutsussa, joten en käy sitä sen tarkemmin läpi, mutta huomaatte, että meillä on lukuisia esityksiä ja puheenvuoroja. Ja pidetään tauko tuossa vartin yli 10 ja pyritään lopettelemaan 11:30 mennessä. Ja ennen kuin varsinaisesti aloitetaan, niin huomaattehan, että tilaisuus tallennetaan. Ja tallenne tulee, kun se on saatu editoitua, niin tuonne Opetushallituksen YouTube-kanavalle. Eli se on sieltä sitten katseltavissa. Ja tilaisuuden diat tulee saataville meidän verkkosivuille. Eli nekin on sitten tilaisuuden jälkeen käytettävissä. Meitä on tänään yli 100 ihmistä täällä linjoilla mukana, joten jotta varmistetaan tilaisuuden jouheva kulku, pyytäisin, että tarkistatte, että mikrofonit on suljettuina, jotta ei tule tänne ylimääräisiä ääniä mistään. Ja pidetään videot myös kiinni, paitsi silloin, kun on sen oman puheenvuoron aika. Silloin voi laittaa videon päälle. Ja puheenvuoroja en tänään jaa muille kuin jotka näkyy ohjelmassa. Eli chattiin pyytäisin laittamaan sitten kysymykset ja kommentit. Ja Opetushallituksen asiantuntijat vastaa näihin kaikkiin chattiin tulleisiin kysymyksiin ensi viikon eli viikon 15 aikana. Eli sitä kautta saatte vastaukset näihin kysymyksiin. Pitemmittä puheitta. Ruvetaan orientoitumaan siihen, että mitä ennakointi tarkoittaa. Eli Ulla, jaatko chattiin linkin tuonne Mentimeteriin? Ja kun menette chattiin, voitte klikata sitä linkkiä. Ja vastatkaa kysymykseen, että mitä sinulle tulee mieleen sanasta ennakointi? Eli mitä sinulle tulee mieleen sanasta ennakointi? Ja tässä on sana aivan vapaa. Ei ole oikeaa tai vääriä vastauksia, vaan kirjoittakaa ihan mitä tulee ensimmäisenä mieleen ennakoinnista. Ja joskin klikkaatte sitä Mentimeterin linkkiä, eli laittakaa sinne Mentimeterin, ei chattiin niitä. Nyt mä huomaan, että tulee paljon chattiin niitä sanoja liittyen ennakointiin, mutta käykää klikkaamassa sitä linkkiä, joka oli chatissa, jonka Ulla laittoi. Eli pääsette siitä sinne Mentimeteriin. Ja tässä Ulla parhaillaan jakaakin sitä, että mitä siellä näkyy. Eli sinne muodostuu vähitellen tämä sanapilvi. Siellä nyt tulevaisuus ja varautuminen ja valmistautuminen, suunnitelmallisuus, ennustaminen. Suunnittelu, tieto, epävarmuus, mahdollisuus, paljon tulee mieleen asioita. Hyvin lähtee sanapilvi muodostumaan. Hyvä. Käytetään vielä pikkuinen hetki tähän Mentimeteriin, eli mitä tulee mieleen ennakoinnista. Käykää kirjaamassa sinne. Millä aikaa seuraava puhuja
opetusneuvos Jukka Lehtinen opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Olethan valmiina siellä linjoilla. Joo, täällä ollaan. Hyvä. Eli Jukan puheenvuoro on osaamisen ennakointifoorumin kausi 2021-2024, tavoitteet ja tehtävät. Joo, hyvää aamupäivää minunkin puolesta ja tervetuloa tähän ennakointiryhmien aloitusseminaariin. Näen, että tuollakin paljon väkeä on linjoilla ja oikein hieno juttu. Mutta vielä kerran hyvää aamupäivää ja vähän itsestäni sen verran, että olen tuohon Jukka Lehtinen opetus- ja kulttuuriministeriöstä ja sieltä lukio- ja ammatillisen koulutuksen osastolta. Ja tehtävinen kuuluu noin ammatillisen koulutuksen ennakointiin liittyvät asiat. Olen ollut myös edellisen kauden ohjausryhmän yksi sihteeri ja nyt sitten on myös valmistellut tätä uutta kautta tuolla meidän ministeriössä tätä asettamiskirjasta, että siinä oikeastaan taustan ja muutenkin tehtäviä minulle kuuluu, mutta tänään keskustellaan ennakoinnista ja nämä asiat ovat minulla myös lähellä sydäntä myös edellisestä historiasta opetushallituksen aikaa. Mutta jos mä tämän jakaan tämän oman esitykseni tuohon käyttöön ja vielä niin päästään liikkeelle. Toivottavasti näkyy. Kyllä näkyy hyvin, kiitos. Joo, annan vielä tuo esitysmoodi päälle tuolta. Joo, meillä ministeriössä tuollakin, jos heitän suoraan tähän osaamiseen, niin tuossa aluksi aikana käy näitä yleisiä taustoja ja sitten vähän tämän osaamisen ennakoinnin foorumin tavoitteita, mutta ihan taustaan sen verran mennäkseni, niin opetus- ja kulttuuriministeriö opetushallituksen yhteisen ennakoinnin asiantuntijaelimenä on vuodesta 2017 lähtenyt toiminut osaamisen ennakointifoorumi, joka ensimmäinen kausi päättyi tietysti viime vuoteen. Ja tämän kauden aikana oikeastaan tehtiin koko ajan tämmöistä sekä itsearviointia että ulkoista arviointia tämän foorumin toiminnasta. Ja ajatukseni tietysti keskustelua käydä siitä, että onko tämmöinen foorumi tarpeellinen ja miten kaiken kaikkiaan tätä foorumin toimintaa voidaan kehittää. Ja Ovalihan teki tämmöisen laajan ison selvityksen viime vuoden aikana tämän ulkoisen arvioinnin kautta. Ja tulokset antoivat selvää viestiä siihen, että tällaista foorumia tarvitaan, tämä on onnistunut, mutta tiettyjä muutoksia ja korjaustoiminta pitää tehdä, mutta perus, sanotaanko, toimintatapa, millä tavalla sitä on pyöritetty, on ihan terve ja sen pohjalta voidaan jatkaa. Ja oikeastaan näiden viestien perusteella sitten opetus- ja kulttuuriministeriössä viime vuoden lopulla marraskuun puolenvälin paikalla teki tämän uuden kauden asettamiskirjeen ja toiminta on lähtenyt nyt sitten pikkuhiljaa liikkeelle, eli opetushallitus on valmistellut näitä ennakointiryhmiä ja tähän liittyviä toimenpiteitä, mitä tässä tulee tapahtumaan. Eli opetus- ja kulttuuriministeri näkee koulutuksen ja työelämän vuoropuhelun edistävän toiminnan tarpeelliseksi myös tulevaisuudessa, muun muassa koulutus- ja osaamistarpeiden ennakoinnin, koulutuksen kehittämisen sekä koulutuksen ja työelämän kohtaannon parantamisen kannalta. Ja uusi kausi tosiaan on nyt asetettu ja tuossa niin kuin totesin, niin asia on aika perusteellisesti selvitettiin viime vuonna ja eri sidosryhmät ja muut näkivät tuollakin tämän toiminnan tarpeelliseksi. Ja foorumi asetetaan opetus- ja kulttuuriministeriön päätöksellä, jossa ministeriö pyytää opetushallitusta kokoamaan ennakointiryhmät ja organisoimaan niiden toiminnan, että näin on tuollakin tässä asettamiskirjassa on sanottu ja näin toiminta on tältä pohjalta lähtenyt käyntiin. Osaamisen ennakointifoorumia työtä ohjaa ja seuraa tukee nykyisen kaltainen ohjausryhmä. Ja ohjausryhmä edesauttaa omalta osaltaan ja valtuuksensa puitteissa toiminnan onnistumista ja tavoitteiden saavuttamista. Tässä vaiheessa varmaan moni kysyy, että miksi ei ole näkynyt ohjausryhmän asettamista, mutta tämä tosiaan liittyy nyt ministeriössä olevaan tähän uuden ylijohtajan nimittämiseen, että olen antanut ymmärtää ja minulle on kerrottu, että on todennäköistä, että tämä uusi ylijohtaja, joka asetetaan, tulee myös tämän ohjausryhmän puheenjohtajaksi ja tämän takia
Tämän ohjausryhmän asettaminen on edelleen niin kuin vaiheessa ja toivottavasti pian saadaan tähän ratkaisu, että myös ohjausryhmä pystyy aloittamaan sille annetut tehtävät ja toimenpiteet, mutta valitettavasti tilanne on vielä tällainen ja nyt emme pääse ihan käynnistämään tätä siinä aikataulussa, mitä olemme suunnitelleet, mutta eiköhän tästä pystyä järjestämään saada kuntoon. Osaamisen ennakointifoorumin jäsenet osallistuvat aktiivisesti ennakointityöhön, ennakointitulosten analysointiin sekä foorumista ja ennakointitiedosta viestimiseen. Tässä selvitettiin oikeastaan viime vuonna tässä mainitsemissani selvityksessä tätä toimintaa ja niin kuin se nähtiin näistä eri sidosryhmistä, eli halutaan, että ohjausryhmä sekä ennakointiryhmän jäsenet ovat niin kuin aktiivisia ja pystyvät vaikuttamaan asioihin ja kehittävät tätä omaa toimintaansa ja on myös sitoutuneet tähän toimintaan. Ja tämä on todellakin tärkeää, että pidetään tämmöistä aktiivista vuoropuhelua oikeastaan pitkänkin nelivuotiskauden aikana, eli tällä me saadaan niin kuin tätä tuloksia hyvin aikaiseksi ja erittäin hyvää keskustelua tämän nelivuotiskauden aikana niin kuin liikkeelle. Osaamisen ennakointifoorumi jatkaa ensimmäisellä kaudella 2017 ja 2020 aloitettua ennakointityötä, ja niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, niin siinä näissä selvityksissä nähtiin, että tämä perusrakenne on oikein hyvä, missä on ohjausryhmä, ennakointiryhmä ja yhteistyötä OKM, OPH-aksella, mitä on tehty siinä, ja tämä on edelleen hyvä, ja joitakin pieniä tarkempia korjauksia siihen tehtiin, mutta todellakin niin työtä jatketaan samalla tavalla, että siihen, mikä viime vuonna lopetettiin, on oikeastaan hyvä jatkaa näitä toimenpiteitä ja hyviä suunnitelmia ja valmiuksia tähän todellakin edelleen on. Foorumin ennakointityö tehdään toimikauden alussa hyväksytty ennakointisuunnitelman mukaisesti kiinteässä yhteistyössä opetushallituksen perusennakoinnin kanssa. Tämän päivän aikana varmaan kuulette tästä ennakointityöstä, mitä OPH on ajatellut tämän niin sanotun aikataulun tai tiekartan puitteissa, mitä tapahtuu tuollakin, mutta opetushallitus valmistelee todellakin tätä perusennakointia, joka luo tämän kaiken kaikkiaan pohjan tälle toiminnalle sitten näitä syötteitä ennakointiryhmien toiminnalle. Sitten vielä jos vielä tuossa tavoitteita tämän, mitä tässä osaamisen ennakointifoorumin työtä, että siis tiivistään, että opetus- ja kulttuuriministeriön sekä opetushallituksen yhteisenä ennakoinnin asiantuntijaelimenä toimivan osaamisen ennakointifoorumin tavoitteena on ennakoinnin ohella edistää koulutuksen ja työelämän välistä vuoropuhelua yhdessä opetus- ja kulttuuriministeriön sekä opetushallituksen kanssa. Ja ennakointifoorumin tavoitteena on myös tuoda koulutuksen ja työelämän eri osapuolet yhteiseen vuoropuheluun tulevaisuudesta sekä tuottamaan, analysoimaan ja levittämään ennakointitietoa. Ja tämä on todellakin, oikeastaan toinen täppä tässä todellakin tärkeä, missä tiivistyy tämä tärkeä asia, että käydään vuoropuhelua tästä asiasta tulevaisuudesta. Ja tuotetaan tietoa, pystytään sitä analysoimaan ja vielä sitten levittämään näiden eri organisaatioiden välillä. Eli sitten tärkeä tehtävä on koko foorumin tämän tiedon levittäminen OKM:llä, OPH:lla oman roolinsa ja sitten erilaisten sidosryhmien saada tietoa tästä toiminnasta, mitä tulee näistä tuloksista. Ja siinä oikeastaan viime kaudella päästiin hyvään alkuun tähän vuoropuhelun ennakoinnin tiedon levittämiseen ja tätä erilaista tiedon levittämistä ja viestintää on tässä nyt tämän kauden aikana tarkoitus edelleen kehittää ja viedä eteenpäin. Että todellakin kun tätä hyvää työtä on tehty, niin ettei tämä ei ainakaan siitä niin kuin puuttumaan sitten, ettei tieto leviä ja eikä tätä pysty hyödyntämään tätä aineistoa, mitä täältä valmistuu. Ja ennakointitiedon pohjalta voidaan nostaa esille koulutuksen ja osaamisen kehittämistarpeita ja perustella koulutuksen kehittämisehdotuksia. Foorumin tuottamia ennakointituloksia tuodaan myös yleiseen keskusteluun. Eli tämä oikeastaan niin kuin todellakin on sitä, kun tuossa jo mainitsinkin. Sitten mitäs ennakointiryhmä ihan näihin tavoitteisiin ja tehtäviin, niin osaamisen ennakointifoorumin ja ennakointiryhmien keskeinen tehtävä on määrällinen ja laadullinen ennakointi, ennakointitiedon tuottaminen sekä tuotetun ennakointitiedon analysointi, hyödyntäminen ja levittäminen. Tässä oikeastaan niin kuin tässä muutoksessa nyt sitten nähtiin, että ennakointiryhmät ei tule itse todellakaan niin kuin tuottamaan tai tekemään näitä määrällisiä ennakointia, vaan se on nyt keskeinen tehtävä, mikä opetushallitus sitten tuottaa. Että on tärkeämpää sitten enemmän analysoida ja käydä läpi näitä tuloksia, mitä sitten että määräisen vuoden tiimoilta erityisesti tulee. Että oliko sitä edellisen kauden ennakointiryhmien niin kuin vastaukset näihin ajatuksiin. Että tämä on sen verran kuitenkin raskasta toimintaa tehdä tätä määräistä ennakointia, että se on sitten niin kuin OPH:n asiantuntijoiden niin kuin keskeinen tehtävä sitten tätä tuottaa tälle foorumille käyttöön.
foorumi tuo yhteen koulutuksen ja työelämän eri osapuolet sekä muut kunkin ennakointiryhmän osaamisen ja toimialueen kannalta keskeiset toimijat. Ja ennakointifoorumin edustajia on mukana muissa ennakoinnin parissa toimivissa organisaatioissa. Ennakointifoorumi hyödyntää omassa työssä ja laajasti myös muiden tuottamaa ennakointitietoa. Tämä on oikeastaan jo tehtiin tätä toimintaa, että on todellakin tärkeää, että myös muuta ennakointia tuloksia hyödynnetään tässä toiminnassa. Eli foorumi itsessään OPH tuottaa niin kuin todellakin paljon tätä ennakointidataa, mutta nyt on tärkeää myös, että myös valtakunnassa tehdään monilla eri merissä organisaatioita myös muuta ennakointitietoa. Ja tämä on todellakin tosi tärkeää, että otetaan se käyttöön ja voi ennakointiryhmät kuulla näissä omissa ryhmissänsä näitä muita ennakoinnin asiantuntijoita ja sitten järjestetään tämmöisiä varmaan yhteisiä tilaisuuksia, missä siis muut ennakoinnin asiantuntijat tulevat kertomaan näistä tuloksista. Eli tämä on ei yksistään ennakointifoorumi vastaa valtakunnan ennakointiasioista, vaan tämä on niin kuin laaja yhteistyö, missä hyödyntään kaikkia muitakin tätä dataa tuottavia niin organisaatioita, tietolähteitä. Ja tietysti viimeisenä on tärkeä viesti, että tavoitteena, että eri päätöksenteossa eri organisaatiot sitten hyödyntää tätä tietopohjaa, mitä nämä foorumi tuottaa. Eli opetusministeriö erityisesti käyttää tämän koulutuksen mitoittamiseen ja koulutuksen suuntaamiseen tätä tietoa, mitä foorumi on tuottanut. Ja siellä on tietysti tosi tärkeä niin kuin asia tässä tapauksessa. Eli voi niin kuin tiivistäen, niin kuin oikeastaan mikä tämän foorumin niin kuin keskeinen asia voi vielä yhteen riviin todeta, että turvataan osaavan työvoiman saatavuus tässä nyt ja tulevaisuudessa. Eli siihen tämä kaikki lopulta niin kuin tiivistyy. Eli saadaan osaavaa työvoimaa niin määrällisesti kuin laadullisesti, ja tätä keskustelua on todellakin tärkeää sitten käydä tämän foorumin puitteissa. Mutta minulla on oikeastaan tässä vaiheessa niin kuin enempää sanottamaa tästä yleisistä tavoitteista, ja nyt oikeastaan muuta kuin toivon kaikille ennakointiryhmien jäsenille hyvää ja menestykästä nelivuotiskautta, ja parannetaan tätä ennakointia kaiken kaikkiaan. Eli meillä on vielä yhtenä tässä tavoitteena tämän nelivuotiskauden aikana, eli viime vuonna sitä selvitettiin ja käytiin läpi, että millä me pystymme seuraamaan tätä foorumin, sanotaanko tavoitteita ja tuloksellisuutta, eli on tavoitteena että, ja tarkoituksena, että tämän nelivuotiskauden aikana myös ennakointifoorumi tekee tämmöistä itsearviointia ja kehittää matkan aikana koko ajan tätä omaa toimintaansa, ja tätä varten on sitten tarkoitus luoda tämmöisiä yksinkertaisen selkeitä mittareita, mikä voidaan katsoa, millä tavalla tämä toiminta edistyy, ja voidaan niin kuin jatkuvasti tämmöistä niin kuin kehittävää toimintaa tehdä tämän nelivuotiskauden aikana, ja sen takia että ryhmien palaute on meille tosi tärkeää sitten, että missä mennään ja mitä voidaan elää myös sitten erityisesti tulevana ohjausryhmässä sitten antaa niin kuin vinkkejä, että miten tätä toimintaa voidaan parantaa ja kehittää kaiken kaikkiaan, mutta hyvällä yhteistyöllä tällä varmaan päästään, ja tämä niin kuin sanoin, yhteistyö tässä kaiken kaikkiaan on todellakin tärkeää. Mutta tässä vaiheessa ei muuta, ja toivon hyvää seminaaripäivää kaikille, ja palataan varmaan näissä merkeissä myös tulevaisuudessa näihin asioihin, mutta kiitoksia. Kiitos Jukka esityksestä. Ja nyt jos heräsi kysymyksiä Jukan esityksestä, niin pyytäisin laittamaan tuonne chattiin niitä. Seuraavaksi meillä olisi ennakointiryhmät, niiden tehtävät ja eri toimijoiden roolit. Ulla Taipale-Lehto ja Hannele Savioja opetushallituksesta, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kerromme tosiaan kollegani Hannele Saviojan kanssa ihan tämmöisiä perusasioita liittyen ennakointiryhmiin ja niiden tehtäviin. Ja hyvää huomenta, hyvää aamupäivää munkin puolesta. Mä oon tosiaan Ulla Taipale-Lehto, tuun tuolta Opetushallituksen tietopalvelut yksiköstä ja OEF eli osaamisen ennakointifoorumin kanssa sen verran historiaa, että viime kaudella eli ensimmäisellä kaudella toimin majoitus-, ravitsemis-, matkailupalveluiden ennakointiryhmän ennakointiasiantuntijana ja olin sitten myöskin ohjausryhmän sihteeristössä mukana. Jatkan myös tällä kaudella siinä Maraman ryhmässä ja todennäköisesti myös ohjausryhmän sihteeristössä. Sitten ihan näihin tehtäviin. Jukka Lehtinen tuossa hyvin jo kertoikin tätä isoa kuvaa, eli OEF:n yleisistä tehtävistä, eli
toimitaan ministeriön ja meidän opetushallituksen yhteisenä ennakoinnin asiantuntijaelimenä. Ja tavoitteena on myös edistää tätä koulutuksen ja työelämän välistä vuoropuhelua. Ja kuten Jukan esityksessäkin tuli ilmi, niin ajatuksena on, että se vuoropuhelu tapahtuu nimenomaan siellä ennakoinnin parissa. Eli tämä foorumi tuo yhteen koulutuksen ja työelämän eri osapuolet keskustelemaan tulevaisuudesta, tuottamaan, analysoimaan ja levittämään ennakointitietoja. Ja lisäksi voidaan nostaa esille näitä koulutuksen kehittämistarpeita. Foorumi on perustettu OKM:n päätöksellä ja todennäköisesti se jossain vaiheessa on myös teidän pöydällenne tullut, mutta jos ette sitä löydä, niin se löytyy tuolta meidän opetushallituksen verkkosivuilta osaamisen ennakointifoorumin sivuilta. Ja tosiaan ministeriö ja me opetushallituksessa koordinoimme tätä toimintaa. Foorumi koostuu ohjausryhmästä, jota ei vielä ole nimitetty, kuten Jukka Lehtinen tuossa kertoikin, 9 ennakointiryhmästä ja sitten ennakointiryhmien tarvittaessa kokoamista asiantuntijaverkostoista. Ja toimikausi on 4 vuotta, eli nyt ollaan tässä aloittelemassa ja lopetellaan sitten siellä vuoden 2024 lopussa. Yhteensä tähän foorumiin kuuluu noin 250 asiantuntijaa, eli siinä on ennakointiryhmät ja ohjausryhmä. Ja lisäksi siihen päälle tulee sitten ennakointiryhmien asiantuntijaverkostot, joiden kokoa me ei vielä tällä hetkellä tiedetä. Viime kaudella näissä ryhmien asiantuntijaverkostoissa oli noin 170 jäsentä, jolloin se koko foorumin koko oli noin 480 jäsentä, mutta nämä ryhmät oli silloin tosiaan hieman erikokoisia, niiden suhteen on nyt tehty pieni uudistus. Ja tässä on nämä meidän 9 ennakointiryhmää lueteltuna. Ennakointiryhmien tarkemmat osaamis- ja toimialat löydätte sieltä opetus- ja kulttuuriministeriön päätöksen liitteestä. Siellä on kuvailtu mitä kaikkea näiden ryhmien osaamis- ja toimialat sisältävät. Näiden ryhmien muodostamisessa on lähtökohtana ollut työelämän rakenteet ja kehitys. Ja nämä on muodostettu tällaisten laajojen toimialakokonaisuuksien pohjalla. Näin sen takia, että tavoitteena on ollut kattaa koko työelämän ja koulutuksen kenttä. Ja siitä johtuen näissä on myös pientä päällekkäisyyttä, ehkä lähinnä just enemmänkin koulutuksen puolella. Että kun ajatellaan, niin tietyistä koulutuksista sijoitutaan hyvin, hyvin moniin näiden ryhmien toimialoista. Tässä näiden ryhmien muodostamisessa on hyödynnetty Tilastokeskuksen toimialaluokitusta, ja nämä ryhmät on samat kuin mitä oli osaamisen ennakointifoorumin ensimmäisellä kaudella. Ohjausryhmä käsitteli tätä ryhmien ryhmäjakoa viime vuonna ja päätyi siihen lopputulokseen, että näihin ei isompia muutoksia tarvita, että tämä on ollut ihan mukavasti toimiva ryhmäjako. Ja kuten huomaatte, niin näistä jotkut ryhmät on hyvin laajoja osaamis- ja toimialoiltaan. Ja silloin on tietysti aika luonnollista, että sit keskustelu- ja toimintaryhmissä keskittyy helposti niihin alan tai ryhmän isoimpiin toimialoihin, ammattiryhmiin ja koulutusaloihin. Mutta on tärkeää myös, että sitten siinä ryhmän työskentelyssä ja keskusteluissa huomioidaan ne pienemmätkin alat. Ja tämä on erityisesti puheenjohtajien vastuulla, että huomioidaan se ryhmän monialaisuus ja monia eri pienempiä aloja edustavat asiantuntijat. Ja tavoitteena on, että niissä keskusteluissa työskentelyssä rikotaan eri toimialojen välisiä rajoja, opitaan toisiltamme ja luodaan ehkä uutta tietoa sinne alojen rajapinnoille ja tuodaan uusia näkökulmia eri aloilta keskusteluun. Et viime kaudella hyviksi käytännöiksi on noussut esimerkiksi tämmöiset teemakohtaiset kokoukset ennakointiryhmillä tai sitten ihan pienryhmätyöskentelyt, mutta nämä on sitten jokaisen ryhmän itse ratkaistavissa, että miten saadaan mahdollisimman hyvin se ryhmän laaja asiantuntemus sieltä käyttöön. Ennakointiryhmissä on jokaisessa nyt tällä hetkellä 25 jäsentä. Siellä ministeriön päätöksessä ryhmän koko oli rajattu 15-25 jäseneen, mutta siinä oli jätetty opetushallitukselle harkinnan varaa sitten ryhmäkohtaisesti päättää tästä koosta. Ja silloin ryhmiä kuultua me tulimme siihen tulokseen, että tuo 25 jäsentä on,
on ihan sopiva koko kaikille ryhmille. Jäsenillä ei tosiaan tällä kaudella ole varajäseniä, eikä jäsen voi lähettää esimerkiksi kokouksiin tilalleen sijaista. Ymmärtän, että tämän, koska kysymyksessä on hyvin iso määrä asiantuntijoita, ja jos jatkuvasti toimitaan sijaisten avulla, niin se on mahdotonta sitten hallinnoida sitä kokonaisuutta. Ennakointiryhmien kokoonpanoista muutama sana, eli keskeistä on, että ennakointiryhmissä on niiden vastuulle kuuluvien osaamista toimialojen riittävän kattava edustus sekä asiantuntemus. Ja tässä on nyt lueteltu ne tahot sieltä ministeriön päätöksestä, jotka ennakointiryhmissä tulee olla edustettuna. Eli se on työnantajat, yrittäjät, työntekijät, sitten opetushenkilöstö sekä ammatilliselta puolelta että korkeakoulutuksesta, koulutuksen järjestäjät ja korkeakoulut sekä ennakointiryhmän toimialoihin liittyvä tutkimus. Ja lisäksi opetushallinnosta tulee pari jäsentä. Kokoonpanoihin vielä liittyen sen verran, että jokaisessa ryhmässä tulee olla yhtä paljon työnantajia ja yrittäjän edustajia kuin työntekijäpuolen edustajia. Ja työnantajan ja yrittäjän osalta on pyritty varmistamaan se, että jokaisessa ennakointiryhmässä on näitä molempia. Ja kokonaisuuden kannalta ennakointiryhmien jäsenistä tulee olla noin puolet työnantajan, yrittäjän ja työntekijöiden edustajia. Näihin on määritelty ryhmän koosta riippuvat minimikoot siellä ministeriön päätöksessä. Ja nyt kun meillä on jokainen ryhmä on 25 jäsenen ryhmä, niin se tarkoittaa sitä, että jokaisessa ryhmässä tulee olla vähintään tuo 12 työnantaja ja yrittäjien sekä työntekijöiden edustajaa. Korkeakoulutuksen opetushenkilöstön ja koulutuksen järjestäjien puolelta on tällä kaudella linjattu niin, että on pyrittävä saamaan sekä ammattikorkeakoulutus että yliopistokorkeakouluista mukaan niin opetushenkilöstön kuin järjestäjänkin osalta, ja tämä on pyritty huomioimaan ryhmien muodostettaessa. Ja kuten äsken sanoin, niin OPH on nimennyt ryhmiin kaksi jäsentä, joista toinen on ammatillisen koulutuksen asiantuntija ja toinen ennakoinnin asiantuntija. Ja opetushallituksen jäsenet toimivat sitten ryhmissä myös sihteereinä. Ennakointiryhmien tehtäviä Jukka Lehtinen tuossa jo kertasikin. Ja tässä ne on nyt samassa muodossa kuin siellä ministeriön päätöksessä. Eli ryhmät osallistuvat osaamis- ja koulutustarpeiden ennakointiin sekä ennakointitiedon tuottamiseen. Eli ovat mukana sekä laadullisessa ja määrällisessä ennakoinnissa. Mutta kuten Jukka tuossa aiemmin totesikin, niin määrällistä ennakointia ryhmät eivät mene siihen syvällisesti, vaan se kaikki pohjatyö tehdään opetushallituksessa ja ryhmät sitten ehkä lähinnä käsittelevät niitä tuloksia. Eli sitä määrällisen ennakoinnin puolta on pyritty ryhmien osalta keventämään tällä kaudella. Lisäksi ryhmät analysoi työelämän muuttuvia uusia osaamistarpeita ennakointitiedon pohjalta. Ja ryhmät voivat myös tehdä ennakointitulosten pohjalta aloitteita, suosituksia ja ehdotuksia koulutuksen kehittämiseksi. Uutena tässä kolmostehtävän osalta on nyt tullut se, että ryhmien tulee sitten myös seurata näiden aloitteiden etenemistä. Ja viestinnällistä velvoitetta tehtävää on tullut ryhmille lisää. Eli ryhmien tehtävänä on nyt sitten ihan virallisestikin tällä kaudella edistää ennakointitiedon hyödyntämistä ja tehdä tätä OEF-tunnetuksia viestiä näistä ennakointituloksista. Pääsääntöisesti ennakointiryhmät toteuttaa tehtäviään omilla osaamis- ja toimialoillaan, mutta ryhmä voi toteuttaa näitä tehtäviä myös yhdessä muiden ennakointiryhmien tai sidosryhmiensä kanssa. Ja tarvittaessa sitten ryhmät myös ennakoivat sen oman alansa koulutuksen tulevaisuuden tarpeita, henkilöstön tarvetta ja siellä koulutuksessa tarvittavaa osaamista, eli siis koulutuksen opetushenkilöstö ja koulutuksen järjestämisessä tarvittavaa osaamista. Opetushallitus tukee parhaansa mukaan ennakointiryhmiä. Tässä jotain esimerkkejä meidän tukitoimista. Tuemme tässä puheenjohtajavalinnassa. Tällä kaudellahan ryhmät valitsevat itse puheenjohtajansa. Viime kaudella opetushallitus oli ne nimettänyt siinä vaiheessa, kun toiminta alkoi. Mutta Riku Honkasalo kertoo tuossa myöhemmin puheenvuorossaan lisää tästä puheenjohtajavalintojen tuesta.
Me järjestämme ennakointiryhmien käyttöön verkkotyöskentelyalustan tai useampia. Annamme viestinnällistä tukea, teemme muun muassa tukitoimia ennakointiryhmien omien viestintäsuunnitelmien laatimisen helpottamiseksi. Tuotamme esittelymateriaaleja, jotta ryhmät selviävät helpommin siitä viestintätehtävästään. Meiltä tulee myös tämmöinen ennakointiryhmäläisen opas, jossa on käytännön asioita, johon voi aina sitten palata, jos pelisäännöistä joku on jäänyt epäselväksi. Aloiteprosessiin tehdään kuvaus ja ohjeistus, eli tuetaan sen avulla tätä ryhmien aloitetehtävää. Tehdään työsuunnitelmiin tämmöinen valmis sapluuna, ja malli ohjausryhmä määrittelee sen työsuunnitelman sisällön, mutta me pyritään sitten antamaan siihen työkaluja sen toteuttamiseen. Ja käytännön kokousjärjestelyissä avustetaan siinä mielessä ainakin, että mikäli tästä kun normaalitilanteeseen päästään ja pidetään ihan live-kokouksia, niin opetushallituksessa järjestettävien kokousten osalta niin meidän tilat ovat sitten käytössä. Tässä vähän toiminnan suunnittelusta, eli päällimmäisenä on tämä koko osaamisen ennakointifoorumin toimintasuunnitelma, jonka tekee ohjausryhmä. Sitten toimintaohjaa ennakointisuunnitelma, joka tehdään meillä opetushallituksessa. Ja sitten jokainen ennakointiryhmä laatii omat työsuunnitelmansa, missä noudatetaan tätä koko foorumin toimintasuunnitelman ja ennakointisuunnitelman periaatteita ja linjauksia. Eli OPH tosiaan laatii tämän ennakointisuunnitelman. Kari Nyyssölä tuossa myöhemmin kertookin vähän siitä, että missä vaiheessa sen kanssa mennään tällä hetkellä. Ennakointisuunnitelmaan tulee ennakointiprosessin kuvaus ja aikataulutus. Ohjausryhmä käsittelee ja kommentoi tätä ennakointisuunnitelmaa ja myös ennakointiryhmiä kuullaan ennakointisuunnitelmat. Sitten kun tämä ennakointisuunnitelma on suhteellisen valmiissa mallissa, niin ohjausryhmä laatii koko foorumia koskevan toimintasuunnitelman, ja siinä toimintasuunnitelmassa kuvataan käytännön toimintaperiaatteita ja aikataulutusta. Ja ennakointiryhmät sitten ottaa huomioon työssään nämä edellä mainitut suunnitelmat, ja kaikkia suunnitelmia tarkistetaan vuosittain ja tietenkin aina myös tarpeen mukaan. Raportoinnista ja toiminnan seurannasta Jukka Lehtinen mainitsikin jo, että pyritään kehittämään toimintatapoja ja mittareita, jonka avulla ohjausryhmä pysyy paremmin ajantasalla ennakointiryhmien toiminnasta, mutta kiinnitetään samalla myös huomiota siihen, että ohjausryhmän toiminta tehdään läpinäkyviksi ennakointiryhmiin päin. Ohjausryhmä raportoi ministeriölle ja tiedoksi ennakointiryhmille sekä opetushallitukselle joka vuosi toiminnastaan, ja ennakointiryhmät sitten raportoivat ohjausryhmälle omasta toiminnastaan puolessa välissä kautta ja kauden lopussa. Ja arvioinnistakin Jukka tuossa mainitsi jo, eli ohjausryhmä laatii kauden alussa tämmöisen itsearviointisuunnitelman, ja sen toimenpiteet pyritään kytkemään mahdollisimman hyvin ihan siihen käytännön toimintaan, että tästä ei semmoista ylimääräistä työtä ole tarkoitus ennakointiryhmille aiheuttaa. Ja arvioinnin perusteella sitten voidaan kehittää toimintaa koko kauden, kun saadaan niitä kokemuksia sieltä, tunnistetaan hyviä käytäntöjä ja kehittämiskohteita. Siinä oli minun osuuteni. Kiitoksia. Seuraavaksi sitten Hannele jatkaisi eri toimijoiden rooleista. Kiitoksia Ullalle. Ja olen tosiaan Hannele Savio ja tulen Ullan tapaan Opetushallituksen tietopalvelutyksiköstä, ja tänään tosiaan puheenvuoroni koskee näitä eri tahojen rooleja ja tehtäviä. Ja nyt käytännön syystä niin suljen tuon kameran esitykseni ajaksi. Katsotaan, ja tosiaan tähän alkuun sanon vielä, että olen tälläkin kaudella mukana ennakoinnin asiantuntijana kahdessa teollisuutta edustavassa ennakointiryhmässä. Ja katsotaan siis ensimmäisenä puheenjohtajien tehtäviä ja odotuksia heille. Ja tosiaan ajatus on, että Ulla siirtää näitä dioja. Ulla, sulla on kamera käynnissä, mutta dia ei liiku.
Olen kuulolla kyllä, mutta mulla itsellä näkyy se dia tuossa esitystilassa, mutta kokeillaan uudestaan. Kiitos. Eiköhän se tuosta lähde. No niin, eli kuten edelliselläkin kaudella, niin ennakointiryhmän puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja muodostaa työparin, jolle tukensa sitten antavat ryhmän OPH:n kaksi asiantuntijasihteeriä, joista toinen on ryhmän varsinainen sihteeri ja toinen hänen varahenkilönsä. Ja puheenjohtajilla on keskeinen rooli kauden onnistumisessa ja toiveiden saavuttamisessa, ja tämä ryhmän tuki ja aktiivisuus on tässä keskeisessä asemassa myöskin. Puheenjohtajat edustavat ensisijaisesti taustajärjestöjään, mutta sen lisäksi tietysti osaamisen ennakointifoorumia ja ennakointiryhmää. Ja näin ollen toivemme puheenjohtajavaaleihin asettuvilta ja valittavilta henkilöiltä sitoutumista OEF:n ja ryhmän tavoitteisiin niin ryhmän sisäisessä keskustelussa kuin sitten puhuttaessa OEF:stä ja sen tehtävistä tai tuloksista myös foorumin ulkopuolella. Ja ryhmät ovat monialaisia, niin kuin tuossa Ulla kuvasi, toimialoiltaan varsinkin, ja ryhmien kannalta niin keskeisten koulutusten ja osaamistenkin näkökulmasta niin tämä laaja-alaisuus on niin kuin merkittävää ja vaikuttaa kauden työskentelyssä. Ja tästä syystä puheenjohtajan on tosiaan hyvä tiedostaa koko kauden ajan tämä mahdollisimman tasapuolinen asioiden käsittely ja nämä eri näkökulmat ryhmässä. Ja vaikka OPH ja sen asiantuntijasihteerit tukevat kokouksien valmistelua, niin vastuuta kokousten valmistelusta ei voi siirtää yksinomaan ryhmien asiantuntijasihteereille. Ja viime kaudella monissa ryhmissä on koettu hyväksi tämä puheenjohtajien ja molempien sihteerin kanssa nelikkona pidetyt valmistelevat kokoukset ja yhteinen toiminnan ideointi ryhmältä saatujen evästysten avustamana. Myöskin budjetin seuranta ja siinä pysyminen on myös puheenjohtajan vastuulla, mutta tässä OPH seuraa talouden kokonaisuutta ja tiedottaa sitä myöten sihteereitä ja puheenjohtajia ja ryhmää ja laatii ryhmille tämmöisiä talousyhteenvetoja tässä kauden aikana useamman kerran. Ja sihteerit käyvät myös keskenään ryhmien tilannetta läpi säännöllisesti kauden aikana, joten myös tätä kautta tuetaan sitten myös puheenjohtajan ja ryhmien työskentelyä. Siirrytään sitten asiantuntijasihteerien tehtäviin, ja tosiaan ryhmissä on toinen OPH-edustaja, ja tälle kaudelle hän on annettu uusi nimike, eli ammatillisen koulutuksen asiantuntija, ja nämä asiantuntijat on Opetushallituksen ammatillinen osaamisen yksiköstä, ja heistä kolme on uutta henkilöä, ja kuusi on jo kauden viime kaudella mukana olleita asiantuntijoita. Ja aiemman kauden sihteerin ja sihteerin varajäsenen eli ennakointiasiantuntijan rooleja toivottiin arvioitavan tälle uudelle kaudelle. Ja koska ryhmissä on Opetushallituksen edustajat kahdesta toimintayksiköstä, niin oli perusteltua tätä työnjakoa pohtia siinä, missä edellisen kauden toiminta oli arvioitu muutoinkin. Ja tämän yhteisen pohdintamme tuloksena niin näitä sihteerien roolituksia on sitten hieman päivitetty viime kaudesta. Ja ihan kuten viime kaudella, niin tämä asiantuntija valmistelee ja esittelee ammatillista koulutusta koskevat asiat ryhmässä ja on sitten mukana myös kokousten valmistelutyössä ja ryhmän tulosten raportoinnissakin. Uutena tehtävänä ammatillisen koulutuksen asiantuntijalla on tämä osaamistarpeiden ennakointitiedon analysointiin osallistuminen. Jatketaan sitten eteenpäin ja seuraavaan dian, ja siellä on tämä toinen Opetushallituksen edustaja, eli ryhmässä on ennakoinnin asiantuntija, ja näistä ennakoinnin asiantuntijoista tällä kaudella valtaosa on jo viime kaudella ennakointiryhmissä mukana olleita henkilöitä. Ja tälle kaudelle niin ennakoinnin asiantuntija vastaa ryhmän sihteerin tehtävistä, eli hoitaa näitä kokousrutiineita ja on mukana ryhmän kokousten ja kauden suunnittelussa ja raportoinnissa, kuten monin paikoin oli viime kaudellakin monissa ryhmissä. Ja keskeinen tehtävä tälle asiantuntijalle on ryhmässä tämä ennakointiprosessin esittelyyn ja sen tuloksiin liittyvät tehtävät. Tosin ennakointiprosessin eri osavaiheiden valmistelijat ja sen virkavalmistelussa mukana olevat henkilöt varmaan myös ovat sitten kauden aikana ryhmien käytettävissä tarpeen tulla näiden tulosten avaamiseen. Seuraavassa diassa on muistutus muutamasta asiasta jo näin
kauden alkupuolella. Eli viime kauden ryhmille olivat mieluisia tutustumiskäynnit eri organisaatioissa ja myöskin vierailut eri puolilla Suomea. Ja toivottavasti ryhmien budjetit suovat korona-ajan jälkeen tällaisia mahdollisuuksia tällekin kaudelle. Ja silloin kun kokoukset vaatii enemmän järjestelyä ja nämä kokoukset, matkakokoukset tulisi järjestellä myöskin puheenjohtajan johdolla ja sitten myös tämmöisellä laajemmalla järjestelyvastuulla. Jossain ryhmissä on viime kaudella ollut käytössä muutama jäsenen tämmöinen valmisteluryhmiäkin ja näissä tapauksissa ja se on kuulemma toiminut hyvin. Aloitteista ja lausunnoista sen verran, että puheenjohtajisten valmisteluvastuu sisältää koko aloitteen tai lausunnon prosessin, eli siitä ideoinnista aina jakelun määrittelyyn asti. Myöskin tietysti ideat voivat tulla tähän ryhmän sisältä, mutta että se kokonaisuuden vastuu on puheenjohtajistolla. Ja aloitteella tai lausunnolla tulee tosiaan olla koko ryhmän tuki. Ryhmät eivät voi teettää erillisiä laaja-alaisia selvityksiä ryhmien sihteereillä. Tämä on ihan tämmöinen työnjako ja tavallaan työmääräkysymys. Ja todennäköistä on, ja kuten viime kaudellakin, että tämmöisiä laajoja selvityksiä niin kuin ryhmillä ei ole mahdollisuutta myöskään tilata omasta budjetistaan. Eli ne budjettirahat on käytetty siihen kokousasioiden ja kokouksien toteuttamiseen. Siirrytään sitten seuraavaksi ryhmien jäsenten rooliin. Ja jo nimitysvaiheessa niin jäsenehdotusten yhteydessä on tiedusteltu jokaisen jäsenen asiantuntemusta, esimerkiksi tästä toimialaosaamisesta. Ja koska ryhmien vastuut toimialoissa on laaja-alaisia, niin kuin Ullakin tuossa toi esille, niin emme tietysti odota osaamista jokaiselta ryhmän jäseneltä kaikkea, mitä ryhmässä käsitellään, vaan siihen kunkin omaan kohdennettuun toimialaosaamiseen. Ja toivomme kauden aikana jäseniltä kokous- ja keskusteluaktiivisuutta ja mukanaoloa ennakointiprosessin eri vaiheissa. Ja jos haluaa omaa tietämystään tässä osaamis- ja koulutustarpeiden ennakoinnissa näin kauden käynnistäjössä lisätä, niin meidän verkkosivuilta, OPH-verkkosivuilta löytyy viime kauden tuloksia ja Kari Nyyssälä käy tuossa omassa osuudessaan näitä raportteja ja tuotettuja aineistossa vielä lyhyesti läpi. Jäsenen on hyvä selventää ennen kautta taustajärjestöltä, jos epäselvyyttä on tässä vaiheessa omasta mandaatistaan ryhmässä. Siten on sit mahdollista lausunnoissa ja tämmöisissä kannanotoissa, jotka kauden aikana ehkä eteen voivat tulla, niin helpompi lähteä mukaan tai vastaavasti sitten pidättäytyä kantaa ottamasta. Ja seuraavassa diassa on muutama kohta vielä jäsenten taustaorganisaatioiden roolista. Eli nimityksiä pyydettiin taustaorganisaatioilta ehdokkuuksia henkilöiksi, joilla on kiinnostusta ja ajallista mahdollisuutta osallistua foorumin toimintaan. Työskentely ei niinkään ole edustuksellista työtä, vaan työskentelyä ja ennakointia eri alojen koulutuksen ja osaamisen hyväksi. Ja kuten tuossa mentikyselyssäkin ilmeni, niin ennakoinnissa moni meistä ajattelee ja yksi niin kuin jaettu näkökulma on, että ennakoinnissa on kyse tulevaisuuden tekemisestä ja niin tässäkin työssä siitä on ennen kaikkea kysymys. Ja taustaorganisaatioiden toivomme antavan viime kauden tapaa hyvää tukea jäsenistölleen tässä foorumissa työskentelylle. Ja viime kaudella saamme kuulla osan jäsenistön hyviä kokemuksia oman taustaorganisaation eri ennakointiryhmien jäsenten kokoontumisista kauden aikana ja näiden keskusteluiden koettiin olleen ja antaneen selkeyttä omaa roolia edustustahon odotuksiin jäsenille. Ja lopuksi muutama asia vielä odotuksista, joita on ohjausryhmän jäsenille. Eli tässä viimeisessä diassa on osaamisen ennakointifoorumin virallisista asittamiskirjoista muutama nosto ja niistä odotuksista, joita ohjausryhmä eli ENFO on asettanut. Ja ohjausryhmä toimii omalta osaltaan aktiivisesti vuorovaikutuksen edistämisessä ennakointiryhmien kanssa. Tätä on toivottu ryhmistä viime kaudella ulkoisen arvioinnin tuloksissakin. Ja ohjausryhmän ja jäsenten välisen vuorovaikutuksen toivotaan olevan kahden suuntaista, eli ohjausryhmä antaa palautetta jäsenistölle ja ryhmille ja toisaalta toivotaan, että jäsenistö viestii toiminnastaan myös taustaorganisaatioilleen. Ja
Ohjausryhmään taustaorganisaatioista nimetyt henkilöt on tämän kahdensuuntaisen tiedon välittäjinä ja palautetiedon antajina molempiin suuntiin, eli jäsenistölle ja ohjausryhmälle. Tässä oli esitykseni ja kauden ensimmäisissä kokouksissa ja tarvittaessa kauden aikana palataan näihin roolituksiin ja vielä uudelleen. Ja kiitos ja hyvää kauden alkua kaikille. Kiitos Hannelle ja kiitos Ulla teidän esityksistä. Ja nyt jos näistä esityksistä nousi taas kysymyksiä, niin niitä voi kirjoittaa sinne chattiin. Ja tosiaan kaikki diat tulee saataville tilaisuuden jälkeen, eli niihin voitte sitten vielä palata. Seuraavaksi meillä olisi ohjelmassa ennakointiryhmien ammatillisen koulutuksen ja ennakoinnin asiantuntijoiden esittäytyminen. Ja Ulla, otatko sinä tässä vaiheessa ohjat? Otan juu, kiitos puheenjohtaja. Eli kuten tuossa aikaisemmin tuli esille, niin meiltähän on opetushallituksesta jokaisessa ryhmässä kaksi edustajaa, joista toinen toimii ammatillisen koulutuksen asiantuntijana ja toinen sitten ennakoinnin asiantuntijana. Samalla me toimitaan näiden ryhmien sihteereinä. Me opetushallituksen edustajat ennakointiryhmistä tullaan kahdesta opetushallituksen eri päätoiminnosta ja eri yksiköstä. Ja kaikki ennakointiryhmien ammatillisen koulutuksen asiantuntijat toimivat opetushallituksessa oppiminen ja kansainvälistymisen tukipäätoiminnossa ja siellä ammatillinen osaaminen yksikössä. Ennakointiryhmien ennakointiasiantuntijat puolestaan edustaa opetushallituksen asiakkuudet ja tietopäätoimintoa ja siellä tietopalvelut yksikköä. Mä kerron nyt ryhmä kerrallaan opetushallituksen edustajien nimet ja pyydän OPH-laista niitä, jotka ovat tässä tilaisuudessa läsnä, niin avaamaan kaveran. Eli ensimmäisenä luonnonvarat, elintarvike- ja ympäristöryhmä. Siinä ryhmässä ammatillisen koulutuksen asiantuntijana toimii opetusneuvos Marjatta Säisä, mutta hän on nyt tietääkseni poissa tällä hetkellä. Ja ennakoinnin asiantuntijana toimii sitten opetusneuvos Ilpo Hanhijoki meiltä tietopalvelut yksiköstä. Ja Ilpo siellä ilmestyikin jo ruutuun. Sitten liiketoiminta- ja hallintoryhmästä. Tuija Laukkanen toimii ammatillisen koulutuksen asiantuntijana, mutta Tuijakaan ei taida nyt olla paikalla tällä kertaa. Ja ennakoinnin asiantuntijana toimii erityisasiantuntija Timo Kumpulainen. Ja Timo siellä näkyykin jo ruudussa. Liikenne- ja logistiikkaryhmä. Ammatillisen koulutuksen asiantuntijana toimii yli-insinööri Timo Repo, sieltä ammatillinen osaaminen ryhmästä. Timo siellä moikkaileekin jo. Ja ennakoinnin asiantuntijana toimii sitten erityisasiantuntija Jukka Vepsäläinen tietopalvelut yksiköstä. Ja Jukka moikkailee siellä. Sitten majoitus-, ravitsemis-, matkailupalveluista. Siellä ammatillisen koulutuksen asiantuntijana toimii erityisasiantuntija Sari Stalder. Sari näkyy siellä ruudussa ja minä, Ulla Taipale-Lehto, toimin sitten kyseisessä ryhmässä ennakoinnin asiantuntijana. Rakennettu ympäristö ennakointiryhmässä ammatillisen koulutuksen edustajana toimii yli-insinööri Arto Pekkala. Arto moikkailee sieltä. Ja ennakoinnin asiantuntijana opetusneuvos Riku Honkasalo. Ja Rikukin on siellä paikalla. Kiva. Sosiaali-, terveys- ja hyvinvointialan ammatillisen koulutuksen asiantuntijana toimii Soila Nordström. Tietojeni mukaan hän ei tänään päässyt paikalle. Ja ennakoinnin asiantuntijana toimii asiantuntija Riitta Ratnia meiltä ennakoinnin puolella. Teknologia- ja teollisuuspalvelut. Ryhmän ammatillisen koulutuksen asiantuntijana yli-insinööri Tomi Ahokas, ammatillinen osaaminen yksiköstä ja ennakoinnin asiantuntijana opetusneuvos Hannele Savio, joka olikin tuossa äsken äänessä. Samoin Hannele toimii tämän prosessiteollisen tuotantoryhmän ennakoinnin asiantuntijana ja ammatillisen koulutuksen asiantuntijana Jaana Villikka Storm, joka siellä jo näkyykin ruudussa. Nyt mun tuli sellainen
sellainen vipa, että mulla jäi tuosta virallisesta järjestyksestä välistä pois koulutuskulttuuri ja viestintä. Eli otetaan koulutuskulttuuri ja viestintä nyt tähän. Siellä ammatillisen koulutuksen asiantuntijana opetusneuvos Sanna Penttinen. Sanna ei ilmeisesti ole paikalla. Kyllä on Sanna paikalla, mutta ei kuva varmaan mahdu täältä. Joo, no, Sannasta kuuluu ääni. Joo. Hyvä homma niinkin. Ja sitten ennakointiasiantuntijana meillä toimii kauden nyt ihan alussa opetusneuvos Samuli Leveälahti, tänne varmaan näillä näkymin syksyyn 2021 asti. Ja sitten Petra Pakkalen jatkaa siitä ensi syksystä. Eli nyt on vissiin kaikki ryhmät käyty läpi ja ryhmien opetushallituksen asiantuntijat, huikatkaa meikäläiset, jos joku jäi väliin. Ilmeisesti ei jäänyt. Sitten mä pyytäisin tänne vielä näytille Nyysselän Karin, eli opetusneuvos Kari Nyysselä, tämän asiakkuudet ja tietopäätoiminnon tietopalvelut yksiköstä, ja Kari vastaa ennakointiprosessista ja kertookin siitä meille sitten tuossa tauon jälkeen vähän lisää. Kiitos teille kaikille kollegoille. Saatte ottaa kameraa pois, jos haluatte. Ja meitä kaikkia varmaan nyt kiinnostaa, tai etenkin meitä järjestäjiä kiinnostaa, että miten tämän tilaisuuden yleisö jakautuu eri ennakointiryhmiin. Ja mä laitankin nyt tuonne chattikenttään taas mentikyselyn. Ja jos klikkaatte siinä olevaa mentilinkkiä ja käytte vastaamassa, että mihin ennakointiryhmään kuulutte, niin mä otan täältä sitten näkyville sen jakauman. Täällä on varmaan kaikista ennakointiryhmistä porukkaa uskoisin. Ylväät nousee sieltä vielä, kun mä saan sen tuosta esille. Aika tasainen. Aika tasaisesti kaikista ryhmistä näkyy hirmu pienellä noin ennakointiryhmien nimet. Sosiaaliterveys- ja hyvinvointialalta on liki 20 osallistujaa ja nyt Marama pomppasi samaan. Tästähän tulee tiukka kilpailu, prosessikin on melkein samassa. Mukavan tasaisesti jakautuu. Nyt ei taida enää tilanne paljoa elää. Pikkusen tulee vielä muutamia vastauksia. Se alkaa varmaan olla aika lailla nyt se lopullinen kuva. Mä luovutan puheenjohtajalle ohjakset. Joo, kiitos. Ilahduttava nähdä. Täällä on näin paljon edustettuna eri ryhmiä. Ja nyt ennätätte vielä käydä siellä mentissä hetken aikaa täyttämässä, jos haluatte. Ja mä huomaan, että me ollaan hiukan nyt etuajassa meidän aikataulua, mutta pidetään tässä kohtaa tauko. Palataan 9:50 tähän takaisin ja sitten jatkuu ohjelma. Kari Nyysselä kertoo ennakointiprosessista ja ennakointiryhmien työskentelystä. Eli jatketaan 9:50. Pidetään noin 15 minuutin tauko. Ja Ulla, jätäksä tämän dian tähän näkyville? Mä voisin jättää sen jo, ja mä laitan tänne chattiin, että jatketaan 10:10, jos joku tulee tässä vaiheessa. Joo.
Hyvä, mutta pidetään tässä pieni tauko. Kuka haluaa jalotella hakea kahvia, niin vähän virkistyä ja jatketaan 10 yli. Tervetuloa takaisin. Kello on nyt 10 yli 10, niin eiköhän me jatketa päivän ohjelmaa. Seuraavana meillä olisi Kari Nyyssölä opetushallituksesta. Olethan Kari paikalla? Joo, kyllä. Niina. Eli sun aiheena on ennakointiprosessi ja ennakointiryhmien työskentely kaudella 2021-2024. Ole hyvä. Kiitoksia. No niin, varmastikin esitys näkyy. Kyllä näkyy. Hyvä, kiitoksia ja kiitoksia puheenjohtaja. Joo, olen tosiaan Kari Nyyssölä ja opetusneuvos tietopalvelut yksiköstä ja vastaan tästä ennakointiprosessista ja tosiaan omasta puolesta myös tervetuloa tähän perehdytystilaisuuteen ja hienoa, että saadaan tämä kausi nyt näin käyntiin ja kerron nyt tästä ennakointiprosessista ja sitten vähän tästä ennakointiryhmien työskentelystä nyt sitten tällä OF-kautena. Ja vähän kerron siitä, että mitä me viime OF-kaudella sitten myöskin tehtiin ja mitä me saimme aikaiseksi. Ja oikeastaan taustaksi ihan sen verran, että meillähän oli viime OF-kaudella myös tämmöinen ennakointiprosessi. Ja nyt me ollaan suunniteltu tälle kaudelle uutta ennakointiprosessia. Ja se, mikä tässä nyt niin kuin erityisesti muuttuu, on se, että kun me viime kaudella ennakoimme osaamis- ja koulutustarpeita, niin me ennakoimme näitä osaamis- ja koulutustarpeita nimenomaan pitkällä aikavälillä, eli 10-15 vuoden tähtäimellä. Mutta nyt me ollaan tiputettu tätä aikajännettä keskipitkään aikaväliin, eli 5-9 vuoteen, ja sitten me ollaan otettu myös kohtaantotematiikka myöskin tähän mukaan. Eli tämä on ehkä se niin kuin isoin muutos nyt sitten niin kuin verrattuna siihen viime kauteen. Mutta jos lähdetään liikkeelle, niin tämän OF-ennakointikauden päätavoitteena on luoda vaiheittainen keskipitkän ja pitkän aikavälin tiekartta koulutuksen, osaamisen ja oppimisen näkökulmasta. Ja tähän kuuluu eri osa-alueita. Ja nyt tässä on ensimmäisenä tämä keskipitkän aikavälin arviot koronakriisin vaikutuksista eri alueen työvoima- ja osaamistarpeiden kehitykseen. Ja taustallahan tässä on se, että me tiedetään jo nyt, että tämä korona koskettaa eri toimialoja eri tavoin, mutta joitakin toimialoja se koskettaa niinkin syvällisesti, että ne vaikutukset näkyvät useamman vuoden päähän, jopa sinne ihan sinne keskipitkälle aikavälille asti. Ja toinen tekijä sitten tässä on taustalla se, että tämä korona on kiihdyttänyt myös digitalisaatiokehitystä, joten näiden syiden vuoksi niin meidän on tämä koronakriisin vaikutukset nyt niin kuin otettava huomioon tässä ennakointiprosessissa. No, sitten tässä on toisena osa-alueena keskipitkän aikavälin kohtaan on ennakointi. Ja tämä on nyt sitten tosiaan tämä iso asia tässä, tämä keskeinen teema tässä ennakointiprosessissa. Ja nyt tässä keskipitkällä aikavälillä niin me tosiaan ennakoidaan työvoiman ja osaamis- ja koulutustarpeita 5-9 vuoden aikavälillä. Ja sitten arvioidaan nyt entistä tarkemmin työvoiman tarjontapotentiaalia. Ja tämä on nyt mahdollista, koska me ollaan ikään kuin vähän nyt niin kuin lähempänä nykyaikaa, niin tämä työvoiman tarjontapotentiaalin arvioimiseen on paljon paremmat mahdollisuudet kuin se, että me tehdään tämmöistä niin kuin pitkän aikavälin ennakointia. No sitten tähän tulee tämä kohtaantotematiikka myöskin mukaan. Eli me ennakoimme työvoiman kysynnän ja tarjonnan kohtaantoa sekä mietitään keinoja kohtaannon parantamiseksi. Ja tosiaan tämä keskipitkän aikavälin kohtaannon ennakointi, niin tämä on nyt sitten se meidän iso työmaa nyt sitten tämän OF-kauden aikana. Mä palaan tähän kohta vähän tarkemmin. Mutta me ei ole tätä pitkäaikaväliä suinkaan unohdettu, että me ennakoidaan myöskin sitten pitkällä aikavälillä tutkintotarpeita ja geneerisiä osaamistarpeita, mutta me ei nyt tällä OF-kaudella nyt niin kuin resurssoida siihen nyt samalla tavalla kuin aikaisemmin. Ja sitten läpileikkaavana kauden teemana on työmarkkinoiden ja koulutuksen resilienssin vahvistaminen koulutuskentässä, eli tämä on semmoinen teema, mikä kulkee tässä ennakointiprosessin alla koko ajan. No sitten tässä on vähän nyt sitten karkeasti nyt kuvattu sitä vaiheistusta, että miten tämä ennakointiprosessi etenee, ja en lähde tätä nyt
kokonaisuudessaan aukaisemaan, mutta tässä on nämä siniset laatikot, mitkä nyt on näitä keskeisiä. Eli tuossa nyt sitten ensimmäisenä on tämä kauden avaustilaisuus, mikä on tuossa toukokuussa. Te olette kaikki saaneet sinne kutsun. Tervetuloa sinne. Ja siinä pääteemona on koulutuksen kehittämisen tilannekuva sekä orientaatio tulevaisuusajatteluun. No sitten tämä koronakriisin vaikutusten ennakointi, niin se on tarkoitus toteuttaa heti tuossa syksyllä. Ja sitten siirrytään keskipitkän aikavälin kohtaan jo pitkän aikavälin koulutus- ja osaamistarpeisiin, ehkä, eli sinne mennään nyt ehkä sinne ihan ytimeen. Ja nyt puhutaan vuosista 2021-2022. Ja sitten ennakointiprosessin, ennakointitulosten koontia, niin se aloitetaan syksyllä 2022 ja jatkuu keväällä 2023. Ja sitten meillä on tarkoitus myös samalla tavalla kuin viime OF-kauden aikana, niin myös sitten koota ja toteuttaa tällaisia teema- ja ilmiöhankkeita. Ja tämä nyt menee varmaan sinne sitten loppukauteen, eli nyt ollaan sitten keväässä 2023 ja syksy 2024 ajalla. Ja lopussa sitten on prosessin arviointi, joka on sitten keväällä 2024 ja syksyllä 2024. Eli tässä on nyt niin kuin karkeasti kuvattuna, että miten tämä nyt noin niin kuin prosessi nyt niin kuin tämmöisissä isoissa palasissa etenee. Ja tässä on sitten ennakointiryhmien kokoukset myös merkattu, eli ennakointiryhmät pitää tässä kokouksiaan matkan varrella 4-5 kertaa vuodessa. Ja sitten on tarkoitus järjestää myös 4 seminaaria, eli 1 seminaari per vuosi. Eli tässä on niin kuin ikään kuin ajallisesti kuvattuna tämä ennakointiprosessi noin niin kuin kokonaisuudessaan. No sitten tosiaan tämä keskipitkän aikavälin kohtainen on ennakointi, niin tässä on nyt pyritty kuvaamaan sitten sitä, että mitä tässä niin kuin tavoitellaan. Ja tässä on nyt niin kuin aika paljon nytten ladattu nytten niin kuin informaatiota yhdelle dialle. Ja tässä on nyt ajatuksena se, että nämä siniset laatikot kuvaa sitä työvoiman kysyntää. Ja vihreät laatikot kuvaa työvoiman tarjontaa. Ja sitten tämä kohtaantoteema, niin se on tämä punainen pihvi tässä välissä. Ja sitten tämä on vielä jakaantunut sillä tavalla, että vasemmalla puolella on tämä määrällinen näkökulma, ja sitten oikealla puolella on laadullinen näkökulma. Ja jos tämä nyt lähtee ihan systemaattisesti niin kuin avaamaan, niin tuolla vasemmassa yläkulmassa on työvoima- ja koulutustarpeiden ennakointi. Eli olemme täällä kysyntärintamalla. Ja tässä on ennakointi. Kysymyksenä on, että mikä on työvoiman tarve eri toimialoilla ja niiden ammattialoilla keskipitkällä aikavälillä, eli 5-9 vuotta. Ja tarkastelussa on 30-40 toimialaa, 80-100 ammattialaa ja sitten koulutusasteet ja osaamisalat. Ja tuo on nyt boldattu tuo ammattiala nyt sen takia, että nyt tämän ennakointi foorumikauden aikana, niin me nyt sitten keskitytään nyt erityisesti nyt näihin ammattialoihin. Ja tämä nyt johtuu siitä, että kun me aikaisemmin tehtiin ennakointia pidemmällä aikajänteellä, eli se oli pitkän aikavälin ennakointia, niin silloin nämä toimialat nousivat hyvin merkittävään rooliin. Mutta nyt kun me ollaan ikään kuin keskipitkällä aikavälillä ja niin kuin lähempänä nykyaikaa, niin silloin ammattialoista tulee tärkeimpiä tekijöitä. Että se on sen takia tässä näin korostettuna. No sitten, jos tuossa oli nyt niin kuin työvoiman kysyntää määrällisestä näkökulmasta, niin se vastinpari on sitten työvoiman tarjonta määrällisestä näkökulmasta. Eli työvoiman määrällisen tarjonnan alakohtainen ennakointi, tämä vihreä laatikko tässä alhaalla vasemmalla. Ja kysymyksenä tässä on, että miten alakohtainen työvoiman tarjonta kehittyy. Ja tässä on erotettavissa erilaisia työvoiman lähteitä. Että ensinnäkin on tutkintoennuste koulutuksesta valmistuvista, eli se tarkoittaa sitä, että meillä on tällä hetkellä siellä koulutusputkessa paljon opiskelijoita, jotka valmistuu nyt ihan lähivuosina. Ja meidän täytyy sitten tehdä tämmöinen ihan erillinen tutkintoennuste malli, mikä sitten ennakoi sen niin kuin tarkasti sen, että paljonko näitä opiskelijoita nyt valmistuu tosiaan nyt lähivuosina, että me saadaan semmoinen niin kuin määrällinen tarkkuus tähän teemaan. No sitten muita tämmöisiä työvoimalähteitä on sitten nettomaahanmuuton kehitys, työvoiman ulkopuolella olevat, ja työttömien työvoimatarjonta ja ulkomainen kausityövoima. Eli tästä sitten koostuu se työvoiman tarjonta. No sitten siirrytään tänne oikealle puolelle, eli tänne laadulliselle puolelle. Ja siellä on sitten teemana tuolla ylhäällä oikealla osaamistarpeiden ennakointi.
Ja tässä nyt sitten ennakointikysymyksenä on, että minkälaiset ovat toimialojen ja ammattialojen osaamistarpeet 5-9 vuoden päästä. Ja perustana tälle on tämä nykyiselle, anteeksi, nyt viime kaudella hyödynnetyn osaamisluokittelun jatkokehittäminen. Eli te muistatte varmaan, kun viime kaudella näitä, tai ketkä olivat silloin mukana, niin muistavat, kun me ennakoitiin näitä osaamistarpeita siten, että oli geneerisiä osaamistarpeita, toimialat rajat ylittäviä osaamistarpeita ja sitten ihan ammattialakohtaisia osaamistarpeita. Ja samalla systeemillä on tarkoitus mennä nyttenkin, mutta tätä kvalifikaatioluokitusta, osaamisluokitusta me tietenkin sitten kehitetään ja tarkennetaan, jotta se sitten palvelee mahdollisimman hyvin tätä ennakointiprosessia. No sitten jos taas siirrytään sinne tarjontapuolelle nyt sitten, niin täällä nyt sitten tämän osaamistarpeiden tarjontapuolen vastinparina on osaamistarjonnan alakohtainen ennakointi. Eli miten alakohtainen osaamistarjonta kehittyy ja siinä sitten myös tunnistetaan näitä osaamiskapeikkoja. Ja nyt kun nämä sitten ikään kuin yhdistää, niin siitä me sitten saadaan tämä kohtaantotematiikka, eli me sitten siirrytään tähän kohtaannon analyysiin. Ja sen tavoitteena on muodostaa alakohtainen kokonaiskäsitys kysynnän ja tarjonnan tasapainosta sekä laatia toimenpideehdotukset kohtaannon parantamiseksi. Ja erityistä huomiota kiinnitetään ali- ja ylitarjonta-aloille. Ja tosiaan, meillä on tosiaan toukokuussa nyt sitten seminaari, ja siellä nyt sitten käydään vielä tarkemmin tätä ennakointiprosessia läpi, ja varmastikin nyt tässä OF-kauden aikana tätä tullaan käymään monessakin eri yhteydessä läpi, joten jos on nyt semmoinen olo, että nyt ei ihan vielä auennut, niin ei mitään hätää, että tähän varmastikin vielä palataan uudestaan. No sitten tosiaan, että miten tämä nyt tarkoittaa sitten ennakointiryhmien kannalta, niin kuin tuossa mainitsin jo, niin tässä nyt painopisteenä on nyt sitten tämä ammattialakohtainen tarkastelunäkökulma, joka tarkoittaa sitä, että toimialatarkastelu on pienemmässä roolissa. Ja sitten se, että tieto kerätään pääasiallisesti sähköisten kyselyiden avulla. Eli meillä ei nyt sellaisia työpajoja, mitä meillä aikaisemmin oli niin kuin tiedonkeruutapoina, niin sellaisia meillä ei nyt ole. Eli kaikki, pääsääntöisesti lähes kaikki tieto kerätään sähköisten kyselyiden avulla. Ja aineiston keruu, analysointi ja raportointi tuotetaan pääosin kootusti. Eli nyt ei tuoteta ennakointiryhmäkohtaisia tuloksia. Mutta kuitenkin sitten näissä ennakointiryhmien kokouksissa näitä tuloksia reflektoidaan. Ja toki niihin sitten tuotetaan sitten tämmöiset tuloskoosteet ikään kuin sitten, jotta ennakointiryhmät voivat käsitellä näitä tuloksia. Eli nämä voivat olla niin kuin esimerkiksi jonkun ennakointiryhmän keskeiset ammattialat ja minkälaiset osaamis- ja koulutustarpeet on näillä kyseisillä ammattialoilla. Että nämä voivat olla niin kuin tämän tyyppisiä nämä tulostukset sitten, mitä näissä ennakointiryhmissä sitten reflektoidaan ja käsitellään. Ja tosiaan tämä käsittely fasilitoidaan sitten ennakkoon laadittujen yhteisten ohjeiden mukaan. Ja tosiaan ennakointituloksia käsitellään ryhmien kokousten yhteydessä, mutta sitten myös muille ennakointiryhmäkohtaisille asioiden käsittelylle niin varataan sitten riittävästi aikaa, että kaikissa ennakointiryhmien kokouksissa ei varmasti käsitellä näitä tuloksia, että varmasti ja kaikkiin toimintoihin jää sitten riittävästi aikaa. Ja sitten meillä on sitten näitä yhteisseminaareja sitten kerran vuodessa ja niihin sitten voi sisältyä työpajatyöskentelyä, mutta ne painottuvat ennakointiryhmien yhteiseen työskentelyyn esimerkiksi alakohtaisesta kohtaannosta ja kehittämisehdotuksista. Ja tosiaan sitten määrälliseen ennakointiin liittyviä ennakointiryhmien tehtäviä kevennetään, eli tämä tuli viime kaudella esille, että oli aika haasteellista näille ennakointiryhmille, että saatettiin niin kuin tiedustella sitä, että mikä on työvoiman tarve niin kuin eri toimialoilla, niin tähän oli hankala vastata, niin tätä tematiikkaa me nyt sitten huomattavasti kevennetään nyt sitten niin kuin tämän kuluvan OF-kauden aikana. No sitten jos nyt katsotaan sitten, että mitä on tähän asti tehty,
Niin meillähän oli tämä edellinen ennakointiprosessi, niin kuin nämä OF-veteraanit muistaa varmastikin tämän. Ja en lähde tätä nyt tässä aukaisemaan, mutta tässä oli tämä ajatus, että tämä oli tämmöinen viisivaiheinen, että kahdessa ensimmäisessä vaiheessa muodostetaan se yhteinen tulevaisuuskuva. Ja sitten mennään sitten kolmannessa vaiheessa vähän niin kuin sitten syvemmälti sitten tähän liiketoimintaan ja tuotantoon, käydään läpi liiketoimintalohkoja, tuotantoverkostoja, työllisyyden kehitystä. Ja tämän pohjalta sitten ennakointiin näitä osaamis- ja koulutustarpeita ja lopuksi sitten esitettiin näitä koulutuksen ja osaamisen kehittämisen toimenpideehdotuksia. Ja tämähän oli hyvin mittava prosessi ja se tuotti hyvin paljon materiaalia, erilaisia raportteja ja muita aineistoja. Ja tässä on nyt koottu nämä eri raportit ja nämä aineistot, mitä tämä prosessi tuotti ja tosiaan näitä osaamistarpeista meillä oli kaksikin eri raporttia ja sitten koulutus- ja työvoimatarpeista meillä oli myös oma raportti. Ja sitten meillä oli myös tämmöisiä niin kuin alakohtaisia ennakointiprojekteja, mitkä liittyivät kasvu- ja rakennemuutosaloihin. Eli media- ja viestintäala, vesi- ja liikunta-ala ja sitten vielä ihan erikseen ilmasto-osaaminen hanke oli myöskin tässä mukana. Ja meillä on tulossa vielä nyt ihan lähiaikoina tulevaisuuden tuotantoverkostoista myöskin raportti. Sama kuin tämä liikunta-alan osaamistarpeista on tämä raportti kohtapuolin tulossa. Ja sitten meillä oli tämmöisiä infograafeja myöskin. Eli kun nämä raportit on tämmöisiä aika järeitä tietenkin, niin tehtiin myös tämmöisiä infograafeja, mitkä on vähän niin kuin helpommin omaksuttavissa. Eli meillä on tämmöisiä osaamis- ja koulutustarvekortteja, missä on sitten osaamistarpeita ja koulutustarpeita toimialoittain sekä myös sitten osittain ammattialoittain. Ja tähän ennakointiprosessiin, niin tässähän tuotettiin myös näitä kehittämisehdotuksia. Ja niitä tuotettiin yli 200. Ja tässä graafissa nyt vaan kuvattu pikkasen, että mitä teemoja ne käsitteli. Ei mene syvemmälti, mutta kohtaantotematiikka nousi hyvin vahvasti siinä esille. Ja tosiaan sitten, kun sitten ennakointiryhmät jatkojalosti ja käsitteli näitä kehittämisehdotuksia, niin he sitten vielä teki tämmöisinä niin kuin pidemmälle vietynä versiona, niin sitten tämmöistä 16 aloitetta, lausuntoa tai kannanottoa. Eli nämä olivat tämmöisiä niin kuin virallisluontoisempia dokumentteja. No sitten tämä, että miten tätä ennakointitietoa nyt sitten hyödynnetään, niin Jukka Lehtinen tuossa aluksi jo vähän tätä avaskin, mutta ehkä nyt tässä voisi nostaa esille sen, että tätä ennakointitietoa hyödynnetään korkeakoulututkintojen määrällisessä mitoituksessa. Eli kun ministeriö käy tulosneuvotteluja korkeakoulujen kanssa, niin he hyödyntää tätä ennakointitietoa, nimenomaan tätä määrällistä ennakointitietoa. Ja sitten ennakointitietoa käytetään myös ammatillisen koulutuksen järjestämislupapäätösten tukena. Ja sitten opetushallitus käyttää ennakointitietoa, kun se laatii toisen asteen ammatillisen koulutuksen tutkintoja. Ja tämä arviointiprosessi, mikä tässä nyt käytiin, niin osoitti sen, että nämä OEF:ssä mukana olevat organisaatiot, niin ne hyödyntää tätä ennakointitietoa strategisessa kehittämisessään. Ja me tiedetään myös, että opinto- ja uraohjaajat myös hyödyntää tätä tietoa, ja media on myöskin kiinnostunut tästä tiedosta, ja oletettavasti varmaan laajasta yleisöstäkin löytyy varmaan sellaisia, joita tämä tieto kiinnostaa. Ja nämä ennakointitulokset löytyy tosiaan meidän ennakointisivulta. Samoin kuin nämä kehittämisehdotuksetkin ja aloitteet löytyvät myös näitä meidän ennakointisivuilta. Kiitoksia. Kiitos Kari. Huomaan, että tuonne chattiin on jonkun verran tullut kysymyksiä. Ja kiitos niistä. Laittakaa myös lisää kysymyksiä tulemaan, niin me tosiaan sitten kootaan kysymykset ja kirjoitetaan niihin vastaukset kaikille yhteisesti tämän tilaisuuden jälkeen. Seuraavaksi meillä olisi taas vuorossa kysymys yleisölle. Eli toivoisin, että hetken pohtisitte, että mitä toivot tulevalta OEF-kaudelta. Kaudelta, joka starttaa nyt. Eli mitä toivot tältä alkavalta OEF-kaudelta? Ja Ulla,
jaatko taas Menti-linkin sinne chattiin. Eli nyt jos avaatte chatin, klikatkaa sitä linkkiä, niin pääsette vastaamaan. Mitä odotatte, mitä toivotte tältä tulevalta kaudelta? Laitatko Ulla sitten jakoon sen, kun alkaa muodostumaan sinne vastauksia? Joo. No niin, nyt alkaa tulla sinne ensimmäisiä sanoja sanapilveen. Vaikuttavuutta, verkostoitumista, yhteistyötä. Kuulostaa oikein hyvältä. Laadukasta yhteistyötä, rakentavaa vuoropuhelua. Konkretiaa. Ratkaisuja. Näkemyksiä. Keskiössä näyttää olevan vaikuttavuus, yhteistyö ja verkostoituminen. Myös konkretia aika isolla siellä. Näitä kaikkia varmaan tässä tulee olemaankin tällä alkavalla kaudella. Eli nyt on hetki aikaa vielä käydä sinne Mentiin kirjoittamassa omia toivomuksia ja odotuksia tälle tulevalle tai alkavalle kaudelle. Sillä aikaa, kun kirjoitatte niitä lauseita vielä sinne, niin mä kysyisin, että onko Riitta Ratnia valmiina? Valmiina ollaan. Hyvä. Eli seuraava puheenvuoro olisi sitten opetushallituksesta Riitta Ratnia. Hän kertoo sitoutumisesta ennakointiryhmien työskentelyyn. Katsotaan ihan pikkuhetki vielä sanapilve. Laitoinko Ulla jo sen? No joo, mennään tuonne Riitan esitykseen. Sanapilvi tulee kyllä sitten myös kaikille sen materiaalin mukana, mikä tulee jakoon tilaisuuden jälkeen. Mutta Riitta, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja oikein lämpimästi tervetuloa kaikille osaamisen ennakointifoorumiin ja sen ennakointityöskentelyyn ja vielä toivotan myöskin hyvää huomenta tässä samalla. Ja, tässä kamera on ihan hetkisen vielä päällä, mutta mä otan sen käytännön syystä pois ja avaan tuon esityksen, niin päästään aloittamaan. Ensimmäinen kysymys nyt sitten on, että näkyykö tämä esitys tässä näytöllä? Kyllä näkyy. Hyvä, kiitos. Aloitetaan. Eli kun diat tuossa näytöllä jo ovat näkyvissä, niin mennään tähän aiheeseen. Tämän katsauksen aiheena on sitoutuminen ennakointiryhmien työskentelyyn. Eli kysymys on siitä, miten ennakointiryhmien jäsenten aktiivisuutta seurataan ja jäsenvaihdoksia toteutetaan tällä alkaneella kaudella. Muutama sana tähän taustaksi. Eli jos hieman mennään taaksepäin ja palataan tuohon edelliseen toimikauteen. Menneellä toimikaudella jäsenvaihdoksissa oli tiettyjä haasteita, jotka liittyvät jäsenten osallistumisaktiivisuuteen, eli oli tällaisia passiivisia jäseniä ja tästä johtui se, että esimerkiksi jäsenten osallistumisen seuranta oli hieman hankalaa eikä jäseniä aina tavoitettu. Jäsenyys oli viime kaudella myös henkilökohtainen, mikä johti siihen, että henkilön ei tarvinnut erota ja eroilmoituksen saanti oli toisinaan työlästä. Eikä ilman eroilmoitusta tietystikään voitu henkilön tilalle nimetä uutta jäsentä. Mutta sitten useimmiten oli sellaisia tapauksia, joissa jäsenen työpaikka vaihtuu, jolloin jäsentä ei sitten tavoitettu lainkaan. Riitta, anteeksi, mä keskeytän. Voisitko laittaa sen esitystilaan, niin saisi paremmin selvää? Joo, pieni hetki. Kiitos. No niin.
No nyt sitten alkaneella kaudella tuodaan tähän prosessiin hieman selkeyttä. Tämä prosessi on yksinkertaistettu ja tähän on laadittu menettelytapaohjeet. Eli jäsenten aktiivisuuteen tulevalla kaudella kiinnitetään enemmän huomiota. Ja lähtökohtana tässä on viime kaudella Oval Groupin laatiman arviointiraportin suositus numero 9, jossa todetaan, että ennakointifoorumin toiminnassa tulisi määritellä tarkemmin se, miten jäsenten sitoutuneisuutta seurataan ja toteuttaa tarkoituksenmukaiset jäsenvaihdokset jouheammin. No, miten tätä jäsenten sitoutuneisuutta sitten seurataan tällä kaudella? No, tällä kaudella tullaan seuraamaan säännöllisemmin sitä, miten jäsenet osallistuvat kokouksiin, seminaareihin ja työpajoihin. Ja aktiivisuutta seurataan myös vuositasolla. Ja jäseniä esittäneet organisaatiot saavat sitten tiedon jäsentensä osallistumisista vähintään kerran vuodessa. Ja opetushallitus pitää kirjaa jäsenten osallistumisista. No, tässä diassa on se toimintatapa, miten tulevalla kaudella aktiivisuutta seurataan. Ensinnäkin ennakointiryhmien jäsenyydet eivät ole enää henkilökohtaisia, joten tämmöinen passiivinen jäsen voidaan vaihtaa uuteen. Opetushallitus voi tarvittaessa ottaa yhteyttä jäsentä ehdottaneeseen organisaatioon tai tahoon ja pyytää sitä kiinnittämään huomiota jäsenen passiiviseen tai erittäin vähäiseen osallistumiseen. No, kuka sitten on passiivinen jäsen? No, hän on se, jolla on kolme peräkkäistä poissaolaa vuoden aikana kokouksista, seminaarista tai työpajoista. No, sitten tässä tietysti voisi kysyä, että milloin tällainen kokousaktiivisuuden seuranta alkaa? No, se alkaa tuosta ennakointiryhmien ensimmäisestä kokouksesta, jotka pidetään toukokuussa, eli ei ihan tästä tilaisuudesta vielä. No, entä sitten, mitä tehdään, jos on kolme peräkkäistä poissaoloa näistä edellä mainituista tilaisuuksista? No, opetushallitus tietysti toteaa tämän asian ja lähestyy tai ottaa yhteyttä jäsentä ehdottaneeseen organisaatioon ja kertoo, että henkilöllä on paljon poissaoloa ja osallistuminen on ollut vähäistä. Ja sitten jäsentä esittänyt organisaatio tietysti selvittää asiaa ja esittää uutta jäsentä tilalle. Mutta henkilöllä voi kuitenkin olla jokin tällainen perusteltu syy näille poissaololle, esimerkiksi työeste, sairaus, hoitovapaa tai muu sellainen. Ja tällaiseksi työesteeksi katsotaan esimerkiksi ennalta ilmoitettu työmatka, vuosiloma tai muu sellainen syy. No, jos henkilö joutuu olemaan pois ennakointiryhmän työskentelystä niin kuin pidemmän aikaa, esimerkiksi noista edellä mainituista syistä johtuen, niin silloin jäsentä esittänyt organisaatio esittää hänen tilalleen uuden jäsenen tämän vapaan ajaksi. Ja sitten vielä huomioon se, että, tai tässä voisi myös todeta sen, että jäsenen passiivisuudeksi ei lueta sitten poissaoloa silloin, kun sille on perusteltu syy. Ja kuten tuossa aikaisemmin tuli mainittu, niin opetushallitus sitten lähettää jäseniä ehdottaa näille taholle seurantaraportin vuosittain siitä, miten jäsenet ovat osallistuneet näihin eri aktiviteetteihin. No, miten sitten tällaisissa tapauksissa menetellään, kun jäsenen ei saada millään yhteyttä? Useimmiten tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi henkilön sähköpostiosoite on vaihtunut, jolloin työpaikka on yleensä vaihtunut tai henkilö on jäänyt eläkkeelle, eikä muutoksista aina sitten muisteta ilmoittaa. No, näissä tapauksissa opetushallitus sitten ottaa yhteyttä jäsentä esittäneeseen
organisaatioon, joka selvittää asiaa ja ilmoittaa opetushallitukselle joko henkilön sähköpostiosoitteen tai esittää uutta jäsentä tilalle. Jos sitten jäsentä ei tavoiteta lainkaan, kuten viime kaudella on joissakin tapauksissa käynyt, niin sitten jäsentä esittänyt organisaatio ilmoittaa asiasta, esittää uutta jäsentä ja opetushallitusta. No sitten tässä viimeisenä on se tapa, miten eroaminen ennakointiryhmän jäsenyydestä tapahtuu niin sanotusti peruskuvio, tai on tällainen perusmalli. Eli kun jäsen haluaa erota ennakointiryhmän jäsenyydestä, esimerkiksi työpaikka vaihtuu, jolloin taustaorganisaatio vaihtuu useimmiten, tai henkilö siirtyy eläkkeelle tai jonkun muun syyn johdosta, niin silloin hän toimittaa siitä tiedon edustamalleen organisaatiolle ja opetushallitukselle sähköpostilla. Ja tuossa ruudulla näkyy sitten se, mihin se tieto opetushallituksessa lähetetään. Erosta voi ilmoittaa myös ennakointiryhmän kokouksessa suullisesti puheenjohtajille tai sihteereille, jolloin eroaminen kirjataan pöytäkirjaan eikä mitään eroilmoitusta tarvita. No tämän jälkeen sitten henkilön taustaorganisaatio toimittaa jäsenesityksen opetushallitukselle, joka nimeää uuden jäsenen. Ja tähän lopuksi vielä pari huomiota siitä, että tämän uuden kauden alussa olisi hyvä informoida ennakointiryhmissä. Ja voisi tietysti muistuttaa jäseniä siitä myöhemminkin, että jäsenen tulee aina ilmoittaa erostaan häntä esittäneelle organisaatiolle sekä myös opetushallitukselle, jotta saadaan nimettyä uusi jäsen hänen tilalleen mahdollisimman pian. Ja sitten jäsen ilmoittaisi myöskin muuttuneesta yhteystiedostaan näille edellä mainitulle tahoille, jotta henkilö sitten pystytään jäljittämään. Tässä oli lyhyesti tämä prosessi. Mulla ei ole tämän enempää enää tioja, mutta jos jotain kysyttävää tulee, niin viestikenttään voi kirjoittaa kysymyksiä. Kiitos. Kiitos paljon, Riitta. Tänne muutamia kysymyksiä tulikin ja niihin tosiaan sitten kootaan vastaukset tilaisuuden jälkeen. Seuraavaksi meillä olisi Riku Honkasalo opetushallituksesta. Oletko Riku valmiina? Joo, kiitos Päivi. Täällä ollaan. Hyvä. Rikun aiheena on tulevien ryhmien puheenjohtajavalinnat. Ole hyvä, Riku. Joo, kiitoksia. Tosissaan olen siis Riku Honkasalo ja kuten useimmat aikaisemmatkin esiintyjät, niin tosiaan tietopalvelut yksiköstä opetushallituksesta ja sieltä pääosin ennakointitiimistä ja tosiaan niin kuin tuossa jo esittäydyin videon kautta, niin toimin tämän ennakkoryhmä 6 eli rakennetun ympäristön ennakointiasiantuntijana myös tulevalla kaudella. Mutta se oikeastaan minusta ja mennään itse päivän teemaan, eli mä yritän jakaa ton esityksen tuosta. Katsotaan miten se onnistuu. Siellä taitaa jollakin olla nyt tuo mikrofoni taas päällä, niin se vähän kaikuu tänne mun korviini. Ja sitten laitetaan tuosta vielä tuo esitystila päälle, kun sitä äskenkin pyydettiin. Joo, näkyykö nyt niin kuin pitää? Nyt näkyy, kiitos. Joo, hyvä. Eli mennään asiaan. Eli muutama sana tästä ennakointiryhmien tulevista puheenjohtajavalinnoista. Ja tosissaan ihan aluksi pari sanaa siitä, mikä oikeastaan ennakoi tätä tulevaa ensimmäistä kunkin ryhmän kokousta. Eli nyt käytännössä siis todennäköisesti jo kaikki tai lähes kaikki olette saaneet ainakin jonkinlaisen aikataulutiedustelun liittyen tähän ensimmäisen ennakointiryhmän kokouksen järjestämiseen liittyen. Siellä on todennäköisesti aika monessa tapauksessa ollut tällaisia Doodle-linkkejä ja tässä tietysti kehotankin niitä, jotka vielä eivät ole niihin vastanneet, niin nyt mahdollisimman pian
vastaamaan, jotta sitten nämä kokousjärjestelyt ja ennen kaikkea se ensimmäisen kokouksen ajankohta saadaan selville. Eli tosiaan opetushallituksen edustaja kutsuu näiden tiedusteluiden pohjalta sen toimikauden ensimmäisen kokouksen ja lähettää sitten myöhemmässä vaiheessa viimeistään 2 viikkoa ennen sitä sovittua kokousta sen asialistan. Eli itse siinä kokouksessa niin koolle kutsuja käytännössä katsoen jompikumpi näistä opetushallituksen sihteereistä, joko ennakointiasiantuntija tai sitten koulutusasiantuntija, avaa puheenjohtajana sen kokouksen ja toimii siis puheenjohtajana varsinaisen puheenjohtajiston valintaan asti. Eli tosiaan siis kun puheenjohtajat on valittu, niin sitten se tietenkin se varsinaiseksi puheenjohtajaksi valittu henkilö siirtyy sitten välittömästi kokouksen puheenjohtajaksi, kun siis puheenjohtajisto sekä puheenjohtaja että varapuheenjohtajat kaksi on valittu. Ja tehdään sekin myöskin selväksi tässä vaiheessa, että me opetushallituksen edustajat emme tietenkään asetu ehdolle puheenjohtajavaalissa, emmekä myöskään varapuheenjohtajavaaleissa, emmekä muutoin kuin siinä ensimmäisen kokouksen alussa toimi tietenkään ennakointiryhmien puheenjohtajina tai varapuheenjohtajina muutenkaan. Ja se meidän yksi käytännön rooli siinä ensimmäisessä järjestäytymiskokouksessa on se, että toimimme sitten äänten laskijoiden roolissa. Ja emme tietenkään myöskään esitä kokouksessa tai missään muuallakaan puheenjohtajaa tai varapuheenjohtajaa, saatika tietenkään myös sitten äänestä näissä mahdollisissa vaaleissa, jotka liittyvät näihin puheenjohtajuuksiin. Mutta tämä on varmaankin ihan selvä asia, mutta tehdään se tässä nyt ihan kerralla nyt kuitenkin sitten myöskin yhteisesti tietoon. No, puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja valitaan siis erikseen, puheenjohtaja ensin ja varapuheenjohtajat sitten, ja nämä vaalit on henkilökohtaisia enemmistövaaleja. Ja nyt kun elämme tässä pandemiamaailmassa edelleenkin, ainakin jonkin aikaa vielä, niin tietysti nämä järjestäytymiskokoukset sitten tullaan järjestämään nettiympäristössä, todennäköisesti kaikki Teams-ympäristössä, ja olemme myöskin kartoittaneet jo mahdollisia työkaluja, mikäli äänestyksiä tarvitaan, tai sitten viime kädessä, jos joudutaan jopa arvontaan tässä yhteydessä. Nämä tässä ilmoitetut palvelut niin ovat nyt alustavia. Tulemme vielä testaamaan niiden toimivuutta käytännössä opetushallituksessa, mutta saattaa olla, että näillä palveluilla juuri mennään. Tämä äänestykseen liittyen tietysti on tarkoitus saada mahdollisimman luotettava ja mielellään kotimainen toiminto, joka sitten täyttää myöskin kaikki mahdolliset tietosuoja ynnä muut kriteerit. Ja arvontakin sitten pyritään suorittamaan mahdollisimman yksinkertaisella systeemillä, jonka luotettavuus on 100%. Ja allekirjoittanut tulee olemaan niin sanottuna virallisena valvojana kaikkien ennakointiryhmien ensimmäisissä kokouksissa, mikäli näihin vaaleihin joudutaan ja ennen kaikkea sitten, jos mennään äänestyksiin tai jopa sitten arvontoihin ja toimin tarvittaessa myös äänten laskijan roolissa. No, mikäli sitten puheenjohtajan valinta jostain syystä sitten ensimmäisessä kokouksessa ei onnistu, niin olemme etukäteen tehneet tämmöisen klausulin siitä, että opetushallituksen edustaja voi toimia kokouksen puheenjohtajana enintään 2 kokouksessa, eli mikäli sitten 2 kokouksen jälkeen tätä valintaa jostain syystä ei olisi saatu tehtyä, niin sitten siirrytään neuvottelumenettelyyn tai sitten viimesijaisesti opetushallituksen tekemään ratkaisuun, mikä oli siis menettely viime kaudella, niin kuin tuossa Ulla Taipale-Lehto toi esiin, niin viime kaudella hän käytännössä opetushallitus valitsi puheenjohtajat, mutta nyt on sitten siirrytty tämmöiseen avoimempaan, demokraattisempaan menettelyyn tältäkin osin. Mutta tämä myöskin tiedoksi, mutta toivon mukaan ja uskottavastikin tähän nyt ei varmastikaan tarvitse mennä. No sitten muutamia asioita, mitä ennen kokousta tapahtuu. Eli ilmoittautuminen puheenjohtaja- tai varapuheenjohtajaehdokkaaksi tapahtuu opetushallituksen lähettämän kyselyn kautta, joka on juuri lähdöillänsä tämän tilaisuuden jälkeen. En ihan tarkalleen osaa sanoa missä vaiheessa, mutta kuitenkin pian. Eli tässä kyselyssä tullaan pyytämään ennakointiryhmittäin ennakkoilmoittautumisia
puheenjohtajaehdokkaiksi sekä varapuheenjohtajaehdokkaiksi. Ja sitten tässä samassa kyselyssä toteutetaan myös suuntaa antava äänestys ennakointiryhmittäin siitä, että tuleeko jäsenten mielestä puheenjohtajan ja varapuheenjohtajan vaihtaa paikkoja kesken kauden. Eli tosissaan, niin kuin tässä on todettu, niin tämä kysely on tulossa kohta ja vastausaikaa siihen tulee olemaan 2 viikkoa. Ja tämä tulos näistä ennakkoäänestyksistä ja tietysti sitten myöskin näistä puheenjohtaja- ja varapuheenjohtajaksi ilmoittautuneista tullaan antamaan ryhmille sitten viikkoa ennen kokousta, joten kaikki saavat avoimesti ja läpinäkyvästi tiedot sitten hyvissä ajoin. No, itse kokouksessa puheenjohtaja ja myös varapuheenjohtaja ehdokkailla on mahdollisuus 3 minuutin esittäytymispuheenvuoroon. Ja sitten itse kunkin ehdokkaan kohdalla voidaan käyttää myös 1 minuutin mittainen kannatuspuheenvuoro, joka tietysti sitten kannattaa varmastikin tilata niin sanotusti etukäteen. Ja totta kai sitten ennakkoon ilmoittautuneilla ehdokkailla on mahdollisuus esittäytyä ryhmän jäsenille ennen kokousta vapaamuotoisella tavalla, jota me tietenkään emme mitenkään pyri suitsimaan tai kontrolloimaan. Eli siinä vaiheessa tietysti sana on vapaa ja voi tuoda tavoitteitansa ja teesejänsä ja visioitansa esiin sitten ihan vapaasti. No, sitten itse kokoustilanteessa päätetään joko yksimielisesti tai sitten Teams-käsiäänestyksellä siitä, että vaihtavatko puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja paikkaa kesken kauden. Siinä on siis se neuvoa antavan äänestyksen tulos taustalla, mutta päätös tietysti tehdään sitten itse kokouksessa. Ja muutenkin sitten tehdään äänestykset ja nämä äsken mainitut päätökset. Eli kokouksen koollekutsuja kertoo tässä ennakkokyselyssä puheenjohtajaksi ilmoittautuneiden nimet. Ja sitten vielä painotan sitä, että ehdokkaaksi ilmoittautuneiden tulee vielä kokouksessa vahvistaa tämä ehdokkuutensa. Ja sitten myös itse kokouksessa vielä voi ilmoittautua myös ehdokkaaksi. Ja myöskin itseensä saa ennakointiryhmän jäsen ehdottaa näihin puheenjohtajan tai varapuheenjohtajan tehtäviin. Eli tämä on aivan normaali kokoustilanne, jossa voi tehdä ehdotuksia ja sen mukaan sitten toimitaan. Ja äänten laskenta toimii normaalilla tavalla, vaikkakin nyt sitten joudutaan käyttämään teknisiä apuvälineitä tässä yhteydessä, mutta nämä ongelmat tullaan ratkomaan ja teille tullaan hyvissä ajoin kyllä selvittämään sitten, miten tämä käytännössä tämä äänestys sitten tarvittaessa tulee menemään. Eli tietysti jos useampia ehdokkaita ja kahden tai useamman eniten ääniä saaneen äänet menevät tasaan, niin sitten täytyy arpoa voittaja, tai siis ei voittaja, vaan valittu henkilö. Ja sitten tietysti ilmoitetaan uuden puheenjohtajan nimi, ja hän sitten siirtyy puheenjohtajaksi kokouksessa välittömästi myöskin sen varapuheenjohtajan valinnan jälkeen. No, sitten lopuksi asia, mikä täytyy tietysti tuoda tässä vaiheessa tietoon, on se, että jos sitten, kun kaikki puheenjohtajavalinnat on tehty, niin esiintyy jonkinlaista epäselvyyttä siitä, että onko sitten työelämän osapuolten kesken asiat jakautuneet tasapuolisesti, niin sitten Opetushallitus tulee kysynnän ja tarpeen mukaan vastaamaan näistä mahdollisesti tarvittavista lisäneuvotteluista. Mutta tässä oikeastaan tämmöinen esitys näihin liittyen ja tietysti sitten näihinkin kysymyksiin, mitä chattiin tulee, niin en ole niitä nyt tässä pystynyt katsomaan, onko niitä tullut, mutta jos niitä tulee tai tulee vielä tämän jälkeen, niin näihin tietysti sitten myöskin vastataan. Mutta tällä sapulunalla olisi tarkoitus tämä puheenjohtajavalinta tällä kertaa hoitaa ja tämä siis kaikille nyt yleisesti ja yhtäläisesti tiedoksia. Omalta osaltani myöskin tervetuloa tähän foorumin toimintaan tällä kaudella ja kiitoksia tästä. Kiitos, Riku, tästä puheenvuorosta.
Ja tosiaan chattiin on tullut jonkun verran kommentteja ja kysymyksiä, ja ne kaikki käydään nyt sitten tämän tilaisuuden jälkeen läpi. Ja meidän tilaisuus alkaa nyt lähestyä loppuaan. Eli olisiko sulla, Ulla, vielä se viimeinen dia sieltä valmiina? Eli kevään aikatauluista. Hieman nyt kerrataan, mitä tuossa Riku jo kertokin. Eli toukokuussa pyritään järjestämään ne ennakointiryhmien ensimmäiset kokoukset. Ja opetushallituksesta tulee se kokouskutsu. Ja siellä kokouksissa valitaan sitten ne ryhmien puheenjohtajat, niin kuin Riku äsken tuossa omassa esityksessään kertoi. Nyt dia katosi jonnekin. Saatko Ulla uudelleen näkyville? Joo, otetaan uudestaan. Hyvä. Ja tosiaan parhaillaan kartoitetaan ryhmille sopivia kokousajankohtia. Osa ryhmistä on saanut, joten tiedustelun osalle se lähtee ihan tässä lähiaikoina. Eli kun saatte sen tiedustelun, niin vastatkaa sinne sitten aktiivisesti, niin saadaan ne ajankohdat kaikille mahdollisimman sopiviksi. Ja kuten Riku sanoi, niin tällä kuluvalla viikolla pian lähtee kaikille tätä puheenjohtajavalintaa pohjustava ennakkokysely. Eli siellä vastataan sitten, tai kartoitetaan siihen, että kuka voisi olla puheenjohtaja, varapuheenjohtaja. Ja kysytään myös, että voitaisiko sitten sitä paikkaa vaihtaa vaikkapa kauden puolivälissä. Eli puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja voisivat vaihtaa paikkaa keskenään. No, toukokuussa 26. päivä meillä on aloitusseminaari, johon kaikkiin olisi jo pitänyt saada kutsu. Ja koronatilanteesta johtuen tämä järjestetään Teamsissa. Eli ohjelma ja Teams-linkki pitäisi olla nyt jo kaikilla sitten. Me ollaan nyt käyty aamupäivän aikana aika tiukka ohjelma asiaa läpi. Ollaan käyty läpi tämän osaamisen ennakointifoorumin alkavaa kautta, sen tavoitteita ja tehtäviä. Ollaan tutustuttu ennakointiryhmiin, niiden tehtäviin ja eri toimijoiden rooleihin. Sitten me ollaan saatu katsaus tähän ennakointiprosessiin ja ennakointiryhmien työskentelyyn alkavalla kaudella. Ollaan käyty läpi sitoutumista, työskentelyä ja niitä pelisääntöjä. Ja ollaan puhuttu myös ryhmien puheenjohtajavalinnoista. Ja nyt ollaan käyty myös näitä aikatauluja läpi. Mutta nyt mä kysyisin vielä sitten yleisöltä, että jäikö jotakin sellaista, mitä me ei huomattu tässä aamun aikana kertoa? Mitä toivoisit vielä? Minkälaista tietoa toivoisit ennakoinnista tai osaamisen ennakointifoorumista? Ulla, jaatko Menti-linkin sinne chattiin? Eli nyt voi vielä esittää sellaisia kysymyksiä, mistä tarvitsee lisätietoja. Mitä aiheita haluaisitte vielä selvittää? Eli nyt pitäisi olla chatissa se linkki. Jos menette chattiin ja menette Mentiin sen Ullan jakaman linkin kautta, niin sinne voi kirjoittaa useammankin toiveen siitä, että mistä vielä tarvitsee lisätietoa. Niin sitten kootaan myös näihin kysymyksiin vastauksia ja voidaan niitä huomioida tätä työskentelyä suunnitellessa. Mutta tässä vaiheessa, samalla kun kirjoitatte Mentiin niitä kysymyksiä ja kommentteja, niin mä kiitän kaikkia tilaisuuden puhujia, kaikkia osallistujia aktiivisesta keskustelusta chatissa. Eli nämä kysymykset ja kommentit kootaan nyt sitten ja kaikille lähetetään kootusti niihin vastaukset. Kiitos kaikille minun puolestani, ja me jatkamme työskentelyä sitten viimeistään toukokuussa kaikkien kanssa. Haluatko, Ulla, sanoa loppuun vielä jotakin?
Kiitos puheenjohtaja. Kiitos minunkin puolestani. Toivottavasti saitte nyt tämmöisen tietopaketin tähän kauden alkuun ja tosiaan kertaillaan sitten ryhmien kokouksissa vielä näitä asioita, että ensimmäisessä kokouksessa varmaan ihan perusasiat käydään läpi. Kysymyksiin, chattikysymykseen vastaukset tulee tosiaan teille ensi viikolla ja tämän tilaisuuden tallenne editoinnin jälkeen laitetaan verkkoon ja kaikki esitykset tulee verkkoon ja siitä tulee teille sitten erillinen ilmoitus. Kiitos minun puolestani. Kiitos kaikille ja oikein hyvää työpäivän jatkoa.